Hyvää päivää. Lämpimästi tervetuloa Suomen väriyhdistyksen 20-vuotisjuhlaseminaariin. Olen Saara Pyykkö, 5. vuotta Suomen väriyhdistyksen hallituksen puheenjohtaja. Ja mahtavaa, että täällä on näin paljon ihmisiä paikan päällä ja meillä on ihmisiä verkossa katsomassa tätä tilaisuutta myöskin. Tänään me olemme kutsuneet värin asiantuntijoita ja taiteilijoita kertomaan työstään värin parissa. Tämän seminaarin aihe on värien kestävä kehitys. Ja tämä seminaari järjestetään yhteistyössä Biocolor-hankkeen kanssa ja Helsinki Design Weekin kanssa, ja Aalto Arts Books tukee tätä tapahtumaa. Ja ensimmäisen puheenvuoron haluankin luovuttaa dosentti Riikka Räisäselle Helsingin yliopistosta Biocolor-tutkimushankkeesta. Ja hänen otsikkonsa on Muotoilijan värivalintoja kestävyyden puolesta. Ole hyvä, Riikka. No niin, kiitos Saara ja päivää kaikille. Hienoa nähdä näin runsaslukuinen joukko täällä ja vielä enemmän sitten porukoita siellä linjan päässä. Tässä esityksessä ajattelin, että käsittelen kestävyyttä, tuotetta ja väriä, bioväriaineita ja sitten myöskin vähän tätä Biocolor-hanketta, minkälaista tutkimusta ja minkälaisia tutkimustuloksia on siellä saatu aikaiseksi. Mä oon itse tutkin tekstiileitä ja värejä, niin nämä jotkut mun esimerkit tulee sitten tästä tekstiilimaailmasta, mutta yhtä kaikki, jokainen meistä käyttää tekstiileitä, ja tekstiilit ja vaatteet on meidän ihan lähin ympäristömme, missä me itse kukin olemme osana, niin siinä mielessä se tekstiilin väri koskettaa meitä jokaista. Mitä kestävyydellä tarkoitetaan ja miten kestävyys ymmärretään? Se on valintoja ja muutosta, jotka takaa hyvän elämän mahdollisuudet myös tuleville sukupolville. Perusteet tälle kestävälle kehitykselle on luotu jo silloin 1987 Brundtlandin komission tavoitteissa, ja sitten myöhemmin 2015 YK on vielä luonut nämä Agenda 2030 tavoitteet kestävälle kehitykselle, jossa on näitä 17 eri tavoitetta toiminnoille kirjattu. Ja nämä jakautuu ekologiseen, taloudelliseen, kulttuuriseen ja sosiaaliseen. Ja sitten jos me tarkastellaan ihan väriä, niin näistä hyvin monet tavoitteet liittyy väriaineisiin ja väreihin erilaisissa tuotteissa, jotka sitten meitä jokaista, on meidän jokaisen kokemusmaailmassa niinä tuotteina ja asioina, mitä me käytetään ja minkä parissa viihdytään. Kaikki meidän ympärillä olevat asiat on käytännössä sisältää väriä tai on värillisiä. Jos me ajatellaan taas sitten kestävää tuotetta tai esinettä, niin tuotteen ympäristökuormasta merkittävä osa tulee sen käytön aikana. Toisilla se käytön aikainen kuormitus on enemmän kuin toisilla. Ehkä tekstiilit ja autot on kaikista sieltä raskaammasta päästä. Ja käytön aikainen kuormitus tulee ylläpidosta, pesusta ja huollosta. Yhtä kaikki tämmöinen kestävyys, englannissa on hyvä sana taas, sustainable, että Suomen sanavarasto on hiukan suppeampi, niin ehkä ihan yhtä terävästi kääntyvää sanaa ei Suomessa ole. Että tämä kestävyys, sustainable, voidaan ajatella teknisenä kestävyytenä ja toisaalta sitten kulttuurisena ja sosiaalisena kestävyytenä. Ja nimenomaan tämä kulttuurinen ja sosiaalinen kestävyys on ikään kuin sellainen näkökulma, joka ehkä enemmän aiheuttaa
sitä ympäristökuormaa. Tekninen kestävyys, se miten hyvin se tuote kestää käytön rasitusta, niin että sen tekniset ja esteettiset ominaisuudet on vielä hyväksyttäviä. Tässäkin on, tämäkin on subjektiivinen, toiselle vähän kuluneempi tekstiili on vielä ihan pidettävä ja toisen mielestä sitä ei voi enää pitää, koska värit on haalistunut tai pinta nyppyyntynyt. Mutta tämä kulttuurinen ja sosiaalinen kestävyys, sitten, että miten hyvin tuote suoriutuu sosiaalisista ja kulttuureista tilanteista, se, että onko se tuote, esimerkiksi vaate, niin epämuodikas, että me emme sen takia halua sitä käyttää. Tähän liittyy myöskin väri hyvin ratkaisevasti. Meille tulee aina kausi värejä. Ja toisaalta sitten, että jos me kuljemmekin jossain värissä, joka ei olekaan siinä vuoden aikana niiden suosituiden värien joukossa, jätämmekö me sitten tuotteet käyttämättä, koska ne ei enää ole sosiaalisesti hyväksyttäviä. Suomalaiset on hyvin rationaalisia kuluttajia. Meillä vaatteet hylätään paljolti sen vuoksi, että ne on menettänyt muotonsa tai ulkonäköisen, eli liittyy tähän tekniseen kestävyyteen. Mutta toisaalta myös on niinku niitä, mitkä liittyy tähän kulttuuriseen ja sosiaaliseen kestävyyteen. Ja se, miten ne tuotteet on valmistettu ja miten niitä käytetään ja hoidetaan, niin vaikuttaa siihen tuotteen elinkaareen ja siihen, miten kestävä se tuote on. Nyt ihan esimerkki tekstiileistä. Vaatteen käyttöikä on noin 3,3-5,4 vuotta. Vähän vaihtelee, mikä vaate on kyseessä. 8% vaatteista hävitetään ilman, että niitä on käytetty lainkaan. Tällaiset vaatteet on usein ostettu alesta, ne on lahjoja tai ne on ilman sovitusta ostettu. Ehkä jokainen voi löytää itsestään sen hetken, kun on tapahtunut tämmöinen, että on ostanut jotain alehuumassa hulluilta päiviltä tai jostain muualta ja sitten vuoden kahden päästä huomaa, että mä en ole käyttänyt tätä yhtään kertaa. Ja jopa 20%, yksi viidesosa vaatteista hyletään sen verran, että sillä perusteella, että niitä on käytetty ehkä muutaman kerran tai ei ollenkaan. Eli myöskin se, miten se vaate on hankittu, vaikuttaa siihen, miten sitä käytetään. Tai miten se on hankittu tai miten se on tullut siihen omaan käyttökokemuspiiriin. Sitten jos tarkastellaan ihan tuota teknistä käyttöikää vaatteella, niitä pestään joku määrä. Jos ajatellaan puuvillasta teepaitaa, sitä käytetään 2,8 kertaa ennen pesua. Ja farkkuja käytetään noin 6 kertaa. Suomalaisessa kontekstissa tiedetään, että Amerikassa farkut pestään jokaisen käyttökerran jälkeen, että ne ovat ryhdikkäät. Ainakin itsellä on semmoinen kokemus, kun olen vuoden siellä viettänyt. Jos teepaitoja pestään kerran viikossa 3,3 vuoden ajan, mikä on teepaidan käyttöikä, niin sille tulee 172 pesukertaa. Ja suomalaisella erityisesti tämä vesipesu on se, missä halutaan tekstiilit pestä. Eli se miten se tuote on siinä meidän käyttökontekstissa, niin itse asiassa sillä tuotteen suunnittelijalla tai tuotteen muotoilijalla on aika paljon valtaa siihen, minkälainen elinkaari sille tuotteelle muodostuu. Se muotoilija ja suunnittelija suunnittelee jo sen tai valitsee sen materiaalin sille tuotteelle, onko se luonnonmateriaalia, onko se synteettistä materiaalia, minkälainen lanka siinä on, mikä rakenne, mikä tekstiili, kankaan rakenne, minkälaisia väri- tai painokuvioita siinä on, ja toisaalta myöskin viimeistelyjä on näillä tuotteilla.
Ja paitsi että se ihan se materiaali, niin tietenkin myös se, että miten se on koottu, minkälainen se vaatteen rakenne on, muotoilu, kaavoitus vaikuttaa siihen, miten sitä voidaan hoitaa, miten sitä käytetään, miten usein se likaantuu ja niin edespäin. Kaiken kaikkiaan hyvin suunnitellut tuotteet, joihin kuluttajille syntyy merkityssuhde, niin on pitkäikäisiä ja niitä huolletaan ja hoidetaan hyvin, jolloin myös niiden käyttöaika on pidempi. Ja tämmöiset tuotteet on aina kestävyyden näkökulmasta parempia. Se, mihin me ei ehkä niin paljon kiinnitetä huomiota, on se, että väriaine on materiaalia useimmissa tuotteissa. Tietenkin on semmoisiakin värirakenteita, jotka voidaan tuottaa muulla tavalla kuin värjäten, ja siitä tänään varmaan kuullaan myöhemmin lisää. Mutta useimmiten se väriaine, mikä lisätään siihen raakamateriaaliin, niin se on yhtä lailla materiaalia, joka on tuotettu jostakin. Ja useimmat synteettiset väriaineet pohjautuu öljyteollisuuden tuottamiin raaka-aineisiin. Väriaineita kaupataan suurten rahamäärien edestä 20 miljardin euron arvosta, ja tämän on arvioitu kasvava 5% vuoteen 2027, ja väriaineiden tarve koko ajan kasvaa, koska ihmismäärä maapallolla kasvaa ja sitten myöskin elintaso nousee. Ja suurimmat väriaineiden kuluttajat liittyy just rakentamiseen ja pakkauksiin. Ja se, mitä tässä Biocolor-hankkeessa meillä on ollut lähtökohtana, minkä takia yritämme etsiä ja tutkia vaihtoehtoisia väriaineita, on se, että osa synteettisistä väriaineista on todettu terveydelle ja luonnolle haitalliseksi yhdisteiksi. Ja sitten toisaalta ei pelkästään se väriaine, vaan myös väriaineen hajoamistuotteet voi olla haitallisia. Väriaineita voidaan käyttää ja käytetään erilaisissa yhteyksissä. Se, mihin me tuossa Biocolor-hankkeessa ollaan fokusoitu, on tekstiilit ja pakkaukset ja pinnoitteet, mutta yhtä hyvin, jos me ajatellaan luontoperäisiä väriaineita, niin niitä voidaan käyttää monenlaisissa materiaaleissa. Ja tietenkin suurimmat on elintarvikkeet, mutta myöskin tämä muu käyttö, eli esimerkiksi aurinkopaneeleina, lääkkeinä väriaineet käyvät tai värillisillä yhdisteillä on tällaisia ominaisuuksia. No, tässä on nyt yksi esimerkki sitten taas tekstiilipuolelta siitä, että kun me ei tiedetä tai me ei edes ajatella, mistä se väri tulee, niin tavallaan jos me tiedämme, mistä väriaineet tulevat ja mitä vaikutuksia niillä on, niin me ehkä helpommin voimme myöskin miettiä sitä, että millä tavalla me voitaisiin mennä kestävämpään suuntaan. Puuvilla on eniten tekstiileissä käytetty kuitutyyppi, ja se yleensä värjätään reaktiiviväreillä. Se, mikä puuvillan värjäämisestä tekee ongelmallista, on se, että siihen tarvitaan ensinnäkin esikäsittelyjä, jotka kaikki kuluttaa vettä. Sen lisäksi, riippuen siitä värjäyskoneesta, myöskin sitten itse värjäysprosessissa sitä vettä kuluu paljon. Puuvillalle tarvitaan myös apuaineita, emäksiä ja suoloja, ja tämä on yksi ongelmallinen näiden suolojen käyttö, koska ne ruostuttaa välineistöä, laitteita,
ja toisaalta niiden poistaminen sitten vedestä, jätevedestä myöhemmin on hankalaa. Väriaineista kuituun parhaissa tapauksissa menee ehkä yli 90%, mutta on myös väriaineita, joista suuri osa jää jäteliemeen. Ja jos värisävyt on tummia, niin niissä tietenkin se prosenttiosuus sinne väriliemeen jäävästä värimäärästä on suurempi. Värjäys kuluttaa energiaa riippuen hiukan eri tavoin liippuen toimitaanko matalissa vai korkeissa lämpötiloissa. Ja myöskin tämä huuhteluvaihe tummista väreistä, tummat värit tarvitsevat enemmän huuhtelukertoja kuin vaaleat värit. Eli olennaista olisi sitten tämmöisessä värjäyksessä se jäteliemin puhdistus ja kierrätys ja myöskin lämmön taltojen otto tässä prosessissa. Ja monilla värjäämöillä onkin jo hyvät puhdistusjärjestelmät, mutta riippuen siitä, missä ne tekstiilit on valmistettu, niin ne voi olla, että ne järjestelmät eivät välttämättä toimi niin hyvin tai jopa niitä ei tehokkaasti käytetä. Sen takia esimerkiksi tässä tekstiilien värjäämisessä, niin kuin oikeastaan kaikessa, jos me halutaan mennä kohti kestävämpiä ratkaisuja, niin kaikista tärkeintä on se johtaminen. Mikä on sen johtoportaan tahtotila siihen, että me tehdään asioita kestävästi. Tietenkin tarvitaan puhtaita teknologioita ja yleensä uudet on parempia kuin vanhat. Aina uusissa on enemmän automatisointia, joka myöskin tekee se, että järjestelmät toimii paremmin ja semmoinen kaikki hukka on nitistetty pois. Se, että meillä on nämä energian talteenotot ja jäteveden kierrätykset ja puhdistusteknologiat näihin liitettynä. Myöskin se, että uusia materiaaleja, väriaineita ja laitteita kehitetään, ne on aina energiaa säästävämpiä. Uudet väriaineet tarttuvat kuituihin paremmin ja toisaalta materiaaleja voidaan myöskin modifioida sen mukaan, että ne väriaineet tarttuvat niihin materiaaleihin hyvin. Myöskin se, että mitä apuaineita tarvitaan, kuinka paljon käytetään ja mitä käytetään, mietitään tarkasti, että onko tarpeellista jotain suoloja lisätä. Laitteiden ylläpito ja huolto. Hyvin hoidetut laitteet myöskin pysyvät kunnossa ja energian kulutus ei lähde kasvamaan. Ja näissä kaikissa tämä henkilökunnan koulutus on tärkeää. Mitä sitten muotoilija, suunnittelija ja käyttäjä voi tehdä kohti kestävämpiä värivalintoja? Jos me ihan ajatellaan ton edellisen värjäysesimerkin perusteella, niin vaalea sävy on parempi kuin tumma sävy, koska vaalea sävy kuluttaa vähemmän väriainetta, joka on raaka-aine. Vaalea sävy vie vähemmän vettä huuhteluissa. Ja sitten toisaalta vaalea sävy myöskin on hieman armollisempi niille käytön aiheuttamille muutoksille siinä itse tuotteessa. Esimerkiksi haalistuminen näkyy tummassa materiaalissa paremmin kuin vaaleassa materiaalissa. Sitten on tietenkin tämmöinen tämä muotiväri tai kausiväri aspekti, joka liittyy sitten tuohon kulttuuriseen ja sosiaaliseen tarpeeseen. Kuinka herkkiä me olemme sille, että me menemme värivalinnoissa kulloisenkin kausivärin ja muotivärin mukana. Totta kai tähän liittyy myös sitten tämä kaupallisuus ja kaikki tämmöinen, että meille toisaalta myös
myös myydään nimenomaan sillä värien vaihtelulla sitten asioita. Ja sitten tässä olikin tämä väriaineen kiinnittyminen ja pysyvyys matriisissa silloin, kun me ollaan siellä valmistajaosastossa, että on valittu niihin prosesseihin semmoiset vaihtoehdot, jotka tukevat toisiaan. Ja ihan työntekijöiden näkökulmasta työturvallisuus on tärkeä. Väriaineita on tutkittu aika paljon myöskin työturvallisuuden näkökulmasta. Tiettyjä väriaineita on Euroopassa kielletty. Mä kävin helmikuussa Brasiliassa ja tapasin siellä yhden tämmöisen väriaineteollisuudessa työskentelevän, ja hän oikein halusi mulle sen portfolionsa esitellä. Ja kyllä siellä oli varmaan joka kolmas väriaine oli semmoinen, että hän sanoi, että on Euroopassa kielletty. He käyttää tätä. Siellä oli muun muassa kromiyhdisteitä näissä maalia ja väriaineissa. Ja kun me ollaan tällaisen globaalin markkinatalouden piirissä, jossa tuotteet ja palvelut kulkee maapallon ympäri, saattaa monta kertaa mennä ennen kuin se päätyy jostain päin maapalloa tänne Suomeen, niin voidaanko me enää olla varmoja, minkälaisia väriaineita esimerkiksi siinä tuotteessa on käytetty. Et aina on hyvä se, jos me pystytään jäljittämään läpinäkyvästi sen tuotantoprosessin. Mutta se, että kyllä maapallolla on vielä aika paljon tehtävää siinä, että kuinka me asioita tehdään Euroopassa, kuinka niitä tehdään Etelä-Amerikassa, kuinka niitä tehdään Aasiassa, kuinka niitä tehdään Afrikassa. Ja sitten ehkä tämä värin käyttöikä tuotteissa on sitten sellainen, mikä sitä kuluttajaa meitä jokaista koskettaa, on se, mikä se värin käyttöikä tuotteessa, miten me hyväksytään niitä värejä, jotka ei olekaan siitä kauden väripaletista, kuinka me hyväksytään värin kulumista. Joissakin tuotteissa värin kuluminen ja kuluminen ylipäätään on hyvin suosittua ja haluttua. Esimerkiksi farkut voi olla semmoinen nahkatakki, että siinä pitää niitä elämisen jälkiä olla. Mutta että olisiko tässä jotakin sellaista uutta opittavaa tai ajateltavaa asennemuutosta ihan noin niin kuin ylipäätään. No sitten vähän tästä meidän Biocolor-hankkeesta. Mä oon puhunut luonnonväriaineista ja bioväriaineista. Luonnonväriaine me ymmärretään niin, että se on suoraan luonnon itse tuottamaa ja voidaan eristää luonnosta suoraan, kun tässä sit bioväriaine on laajempi käsite ja voi sisältää myös semmoisia väriaineita, jotka on esimerkiksi tämmöisiä biosynteesipolkuja manipuloidusti tuotettuja. Esimerkiksi tässä on petrimaljoilla kasvamassa jotain sieniä, jotka tuottavat väriaineita. Väriaineen määrä tyypillisesti tämmöisessä biomassassa on noin 4% kuivamassasta. Jotta se toimisi väriaineena, niin sen täytyy olla liukoista. Yleensä se liuotin on vesi. Sen täytyy olla riittävän stabiili, että se muun muassa tätä UV-valoa ja näkymää valoa, myöskin lämpöä kestää, koska uuttoprosessissa se, että käytetään lämpöä 80 astetta, me saadaan tehokkaammin uutettua ne yhdisteet veteen. Ja myöskin tämä pH-happamuus, emäksisyys, tasapainon kestäminen tai niin, että se väri ei vaihdu pH-vaikutuksesta, niin on tärkeää tekstiileissä muun muassa, koska värjäysprosessi on usein hapan ja sitten pesuaineet on emäksisiä, ja jos siinä
siinä sitten on semmoinen väriaine, joka onkin erivärinen happamassa kuin emäksissä ympäristössä, niin se vaikuttaa sitten tietenkin siihen pesuun. Ja se, että värin affiniteetti on siihen materiaaliin ja toisaalta vahvuus ja intensiteetti. Tässä on esimerkki pajun väriaineesta. Tässä näissä vasemmalla olevissa väreissä, tekstiilikuiduissa, on tämä väri neutraalina, pelkkä väri. Tekstiilissä huomataan, että puuvillaan väri tarttuu heikohkosti. Tässä sitten on rautasulfaattia käytetty pieni määrä puretteena, jolloin se värin intensiteetti kasvaa. Eli myös sillä millä tavalla se väri ohjataan, viedään siihen kuituun, niin saadaan sitä värin intensiteettiä nostettua. Tämä kuva kertoo siitä, että luonnon väripaletti on ihan sateenkaaren värinen. Nuo siniset nyt ei tuolta juurikaan näy, mutta käytännössä kaikkia värejä voidaan tuottaa biopohjaisilla väriaineilla. Värin lähteitä voidaan saada maataloustuotannosta ja sen sivuvirroista, pellon rikkakasveista, ruuaksi viljeltävien kasvien varsista, tai sitten voi olla ihan viljeltäviä värikasveja. Myöskin ympäristön ja puutarhan hoidosta saadaan erilaisia biomateriaalivirtoja. Teollisuuden sivuvirrat metsäteollisuudesta jää käyttämättä esimerkiksi lehtipuiden kuoriaoksia, jotka soveltuu väriaineiden eristämiseen. Toisaalta meillä Suomessa on esimerkiksi näitä luonnontuotealan keruuverkostoja. Meillä yrttejä, sieniä kerätään jo kaupalliseen myyntiin tämmöisten keruuverkostojen kautta, ja tämä väriainepuoli voisi myös olla yksi osa tällaisten verkostojen toimintaa. Ja sitten voidaan näiden biohautomoiden kautta tuottaa väriaineita. Se, mitä bioväriaineiden arvoketjulla pyritään edistämään, on nollajäte. Eli suunnitellaan prosessit niin, että kaikkia jakeita pystytään joko kierrättämään tai hyödyntämään jonkun toisen prosessin osana, hyödyntämään kiertotaloutta, sivuvirtoja ja pyrkiä puhtaisiin prosesseihin ja tuotteisiin, eli käyttää vain semmoisia liuottimia ja apuaineita, jotka ei aiheuta haittaa, ei ympäristölle eikä ihmiselle. Ja tämä upcycling on myös tärkeä. Mä en sille nyt oikein, mun mielestä se on myös semmoinen termi, jolle ehkä ei suomenkielistä hyvää vastinetta ei ihan löydy, mutta tämä arvon lisäys, eli me voidaan käyttää hyödyksi jotain semmoista, mikä on nollan arvoista tai jopa miinusarvoista siinä, että se on niin kuin ongelmajätettä tietyllä tavalla, vaikka ongelmajätteen määritelmä taas sitten on aika ongelmallinen, mutta että kun jätettä, jotakin ainetta on liikaa jossain paikassa, niin sitten se on ongelma. Ja tämmöiselle sitten arvonlisäystä voidaan kehittää, ja toisaalta pyritään tähän turvallisuuteen. Eli luonnonväriaineiden mahdollisuudet piilevät siinä biopohjaisuudessa. Nythän me pyrimme kaikin tavoin näistä öljyperäisistä ja fossiilisista materiaaleista pois. Ne on biohajoavia ja kiertotalouden mukaisia silloin, kun sivuvirtoja ja jätteitä käytetään. Ja myöskin kestävän materiaalituotannon mukaisena siinä, että ne ovat hiilinieluja ja biodiversiteettiä lisääviä. No, konkreettisia keinoja ja askeleita sitten luonnonväriaineiden käyttöönottoon.
on se, että partnerit, verkostot, yhteistyö, niin että voidaan olla toisiaan täydentäviä. Se, että on luottamusta ja jokaisella on kontribuutio siihen. Jos me ajatellaan luonnonväriaineita, niin se on kuitenkin prosessissaan eri. On väriaineen valmistaminen, sitten on sen applikaatio ja tuotteistaminen ja siinä on muita monia vaiheita. Väriaineiden tuottajia Suomessa on vielä vähän ja se on haaste. Meillä on hyvin valviutuneita yrityksiä, jotka haluaisi käyttää luonnonväriaineita ja myöskin kuluttajat on jo olemassa, mutta tämä tuotanto ja tekstiilien osalta tämä pärjää ja värjäämö prosessi on niin kuin enemmän niitä haasteita johtuen siitä, että Suomessa on vuosien varrella ajettu tekstiilien tuotantoa alas ja täällä ei juurikaan mitään tehdä enää. Nyt tosin on lupaavia alkuja ja panostuksia tälläkin saralla. Se mikä on tärkeää tietysti on se laadinvarmistus, jotta sitten se lopputuote on myöskin hyvä. Ja tutkimusta ja taitoa tarvitaan, koska väriaineet on materiaalispesifisiä yhtä lailla kuin missä tahansa synteettisessä materiaalissa. Mutta sitten myöskin se, että me on tämä tietotaito luonnonväriaineista on oikeastaan Suomesta aika lailla kadonnut suuremmassa mittakaavassa. Kyllä meillä on aina tätä käsityöläisyyttä ja käsin värjäämistä toki ollut. Brändin rakentaminen luonnonväriaineilla värjätyille tuotteille, joka pohjautuu siihen tarinaan ja juuriin, kulttuuriperintöön ja tähän jäljitettävyyteen avoimeen niin kuin läpinäkyvyyteen siitä, että mistä ne väriaineet on peräisin ja minkälaisilla prosesseilla ne on prosessoitu. Ja myöskin kuluttajan kannalta nämä käyttö- ja hoito-ohjeet ovat tärkeitä. Ja se, että me ollaan tehty tutkimusta kuluttajien kanssa ja kuluttajien näkemyksistä ja aika harva ylipäätään tulee ajatelleeksi väriä noin niin kuin ylipäätään, että se on niin kuin itsestäänselvyys ja vielä vähemmän sitten jos aletaan puhua bioväriaineista, mitä ihmettä ne nyt sitten on, et tavallaan myöskin sitten bioväriaineista on niin kuin aika paljon myöskin halutaan tietoa tai on tarvetta sille tiedoille, että mitä ne on ja mikä niiden ominaisuudet on. Lyhyesti vielä tästä meidän hankkeesta, Biocolor-hankkeesta, joko mun aika loppuu. Tämä on strategisen tutkimusneuvoston rahoittama Suomen Akatemiassa 2025 elokuuhun saakka. Saadaan tätä tutkimusta viedä eteenpäin. Tässä on 8 tutkimuslaitosta, joista 2 on ulkomailta, toi North Carolina State University ja Campinasin yliopisto Brasiliasta. Noin 36 tutkijaa on ollut mukana aktiivisesti tässä hankkeessa ja sitten meillä on yrityspartnereita ja muita kumppaneita. Ja tavoitteena meillä on kehittää biohajoavia ja myrkyttäviä väriaineita näissä tekstiilissä, pakkauksissa, pinnotteissa, auttaa luomaan ja tukea bioväriaineisiin liittyvää liiketoimintaa ja sitten julkaista tämä bioväriaineiden tietokanta, johon kootaan tietoa hankkeesta ja aikaisemmista julkaisusta. Rahoittaja tai rahoitusmuoto painottaa myöskin tätä yhteiskunnallista vaikuttavuutta ja kehittämistä eri yhteisöjen kanssa ja me olemme määritelleet, että haluamme
vaikuttaa sekä tiedeyhteisössä että yrityksistä päättäjiin ja sitten ihan kuluttajien suurin yleisön kanssa. Ja ollaan järjestetty tämmöisiä erilaisia seminaareja, työpajoja ja koulutuksia. Ja tässä voittekin sitten pistää almanakkaan nyt 4.–7.6. vuonna 2024, ei nyt ihan heti eikä ensi vuonna, mutta sitten järjestetään Helsingistä bioväriaineiden kansainvälinen konferenssi. Sen teema on Sustainable Value Chain for Color, ja siihen tulee sitten kohta lisää informaatioita ja call of papers sitten myöskin. Meillä on nettisivut aukaistu ja sieltä löytyy sitten lisää informaatiota. Ja tästä bioväriaineiden lähteistä me on pystytty kartoittamaan jo joitakin morsinko esimerkiksi viljeltynä kasvina. Sitten meillä on sivuvirtana sipulinkuoria, myöskin härkäpavun ja joidenkin muiden viljeltävien kasvien varsiosastoa olemme tutkineet. Metsäteollisuudesta erityisesti pajun kuorta, myöskin järviruoko on yksi tällainen hyvä värinlähde, jota nyt sitten tutkitaan vielä lisää. Sen jälkeen me tutkimme näitä eristämisprosesseja, kuinka saadaan väriaine järkevään muotoon jatko näitä prosesseja varten, ja tutkitaan niiden väriaineiden ominaisuuksia. Väriainehan voidaan jättää joko liuosmaiseen tai jauhemaiseen muotoon. Molemmilla on hyviä ja huonoja puolia. Et mikään ei ole yksiselitteisesti hyvä, vaan lantilla on aina kaksi puolta. Jos mennään jauhemaiseen muotoon, kulut nousee, energiankulutus nousee. Jos jäädään liuosmaiseen muotoon, sitten sen säilyvyys ei ole niin hyvä. Se voi jäätyä. Se vaatii tietyt olosuhteet säilytykseen ja niin edespäin. Tämä on aina tasapainoilua sen mukaan, että mikä on tavallaan hyvä johonkin tiettyyn tarkoitukseen ja sitten johonkin toiseen on joku toinen. Nyt EU muun muassa on tehnyt väriaineille, että mieluummin olisi niin kuin liuosmaisessa muodossa, koska sitten taas vältetään niitä haittoja, että se väriaine pölisee ja aiheuttaa sitten riskiä työntekijöille. Sitten me tutkimme tämän turvallisuuden. Meillä on Itä-Suomen yliopistossa tiimi, joka tutkii ihmiselle haitallisuutta ihmissolulinjoilla, ja sitten Brasilian yliopisto sitten ympäristötoksisuutta. Ja sovellukseja ollaan tehty ihan pienen mittakaavan, labramittakaavan, sitten semmoisen semimittakaavan ja teollisen mittakaavan applikaatioissa sitten noiden yrityspartnereiden kanssa. Myöskin näitä pinnotteita ja erilaisille biohajoaville muoveille, ja Amerikassa sitten Harold Freemanin ryhmän kanssa tutkitaan vedetöntä pärjäystä. Kuluttajapintatutkimuksia on, ja viime syksynä meillä oli sitten noita näyttelyjä, 3 kappaletta, ja itse asiassa tässä tammikuussa oli Design-museossa kestävää väriä. Oliko se kestävää väriä vai mikä sen näyttelyn nimi oli, en enää muistakaan, mutta siellä alakerrassa ehkä oli, jos joku huomasi käydä vierailulla siellä Design-museossa tammikuussa. Ja sitten on tämä bioväriaineiden tietokanta. No tässä on vielä, että me ollaan tämä Pohjolan väripaletti semmoinen, mikä me haluttiin luoda. Mikä se on se meidän, mitä meidän raaka-aineista saadaan aikaiseksi? Ja me lähetettiin kutsu värjäreille, kun ne kokeilee kaikkea, että lähettäkää 2 metriä lankaa. Ja me saatiin 300 näytettä ja mitattiin niistä väri tämmöisinä sielarvoina. Ja myöskin tutkittiin näiden näytteiden värin valonkeston ominaisuuksia. Ja näiden perusteella saatiin sitten Itä-Suomen yliopiston
Joensuun IT-tiimi sitten teki tämmöisen klusteroinnin ja me saatiin Pohjolan väripaletti 1.0. Tästä ehkä tulee joku parennettiversio jossain vaiheessa. Mutta tästä niin kuin näkee sitä, että minkälaisilla, tässä näkyy puretusaine ja sitten se värin lähde, eli minkälaisilla värjäyssysteemillä saadaan tiettyjä värejä aikaiseksi. Ja täällä on sitten klusteri, harmahtavat, tummat, vihertävän, rusehtavat, oranssit, tummat, ruskeat, keltaiset, punaiset. Ja kuten näkyy, nämä nyt on ollut villalangasta, niin tämä skaalaus on aika tämmöinen murrettu. Ja sitten meillä Joni Hyttinen vielä teki tämmöisen hienon visualisoinnin sitten ikään kuin väripuun näistä näytteistä. Kiitos. Paljon kiitoksia, Riikka. Itselle ainakin heräsi useita kysymyksiä siitä, että miten ihan meistä jokainen kuluttajana voi tehdä tämän asian eteen. Ja tauolla on mahdollisuus kysyä ja sitten ehkä loppuiltapäivästä myöskin sitten kysymyksiä. Seuraavaksi konservaattori Malla Talgren, maalauksen materiaaliopin lehtori Kuvataideakatemiasta, puhuu muuttuvan maailman pigmenteistä. Ole hyvä, Malla. Kiitos. Hyvää päivää kaikille. Ja kivoja tämmöisiä sivuamispintoja tulee. Vaikka mennään tietyssä mielessä marginaaliin, kun mennään nyt taidemaalauksen pigmentteihin, että mennään tavallaan niin kuin aika tänne sen teollisuuden niin kuin reuna-alueelle. Että. Luola- ja kalliomaalausten paletti on yleensä suhteellisen niukka, yksi tai muutama pigmentti. Egyptiläiset käyttivät seinämaalauksissa noin 10 pigmenttiä. Albrecht Dürerin maalauksista on löydetty ainakin 20 pigmenttiä. William Turner oli kuuluisa värirohmu ja hänen maalaustarvikejäämistöstään on löytynyt ainakin 50 pigmenttiä. Hänen kerrotaan käyttäneen kaikkia mahdollisia tarjolla olleita väriaineita. Ralph Mayerin 1940-luvulla kirjoittama taidemaalauksen materiaalioppi ehdottaa reilua 30 pigmenttiä, joista palettinsa voisi valita. Tuo lista on edelleen pätevä lähtökohta lukuun ottamatta orgaanista keltaista. Akryylimaalimarkkinoiden tärkeä toimija, amerikkalainen Golden, listaa esitteessään vuodelta 2004 eräänlaisen minimipaletin, 10 pigmenttiä, joilla maalari pärjää, kun taas toinen amerikkalainen Grumbacher panee paremmaksi ja esittelee, kuinka kaikki sävyt saadaan aikaan 5 pigmentillä. 90-luvun loppupuolella laskin kerran, kuinka monta pigmenttiä oli yhteensä käytössä Suomessa myytävissä eri brändien taiteilijatarvikkeissa, öljy- ja akryylimaaleissa sekä vesiväreissä sekä vain irtopigmentteinä. Kokonaismääräksi tuli noin 100 eri pigmenttiä. 100 pigmenttiä on aikamoinen määrä. Pääsääntöisesti on tultu toimeen vähemmälläkin. 1970-luvun loppupuolella perustetusta taiteilijatarvikkeita ja restaurointimateriaalia myyvästä saksalaisesta Kremer Pigmente-yrityksestä voi ostaa nykyään 1500 eri pigmenttiä. Suunnaton määrä ei ainakaan liity restaurointityöhön. Sellaiset paletit ovat melko niukkoja. Tiibetin Ladakissa Sumda Kunin temppelissä on noin 900 vuotta vanhoja seinämaalauksia. Maalausten värit koostuvat 8 pigmentistä. Ne ovat atsuriitti ja indigosininen, orpimenttikeltainen, sinoperi ja lyijypunainen, maavihreä, puuhiilimusta ja kipsivalkoinen. Lisäksi on käytetty tinalyijylehteä sekä kultalehteä. Tiibettiläisen temppelin ikivanhojen kuvien pigmentit voi tilata itselleen Kremeriltä.
Kolme niistä on ainutlaatuisia värikkäitä luonnon mineraaleja. Tämän päivän pigmentteinä varmasti ylellisyystuotteita. Kremer myy myös valtavaa määrää erilaisia luonnosta peräisin olevia rautaoksidimaavärejä. Saksan, Ranskan, Italian, Venäjän, Islannin, Marokon, Espanjan, Puolan ja Kyproksen maaperää. Jos ei vähän aikaan ole vierailut Kremerin sivuilla, niin sinne on helposti voinut ilmestyä jokin uusi maa. Kremeriltä voi nopeasti ja helposti tilata itselleen käytännössä lähes mitä tahansa niistä pigmenteistä, joita ihmiskunta on kautta historiansa käyttänyt, ja sitten vielä paljon muuta. Pigmentit voivat olla myrkyllisiä, sisältäen muun muassa arseenia ja lyijyä. Niitä voi koskea uhanalaisten eläinten ja kasvilajien kaupan sopimus, kuten esimerkiksi aito norsun luumusta ja japanilainen osterinkuorivalkoinen. Itselleen voi tilata meteoriiteista jauhettua ruskeaa, joka on 4,5 miljardia vuotta vanhaa, ja tietysti timanttijauhetta, ytrium, indium, mangani, sinistä ja grafeeni nanoputkia. Joskus harvoin täytyy turvautua johonkin muuhun yritykseen, kuten kauan loistava strontium-aluminaatti, jota eräs kuvataideakatemian opiskelija tarvitsi omassa projektissaan. Hyvälaatuinen ultramariini lapislatsulista maksaa Kremerillä noin 230 euroa 10 grammaa, mutta aito purppura maksaakin osapuilleen 2800 euroa 1 gramma, siis noin 28 000 euroa 10 grammaa. Maalarille on tarjolla versio, jossa purppura on jatkettu epäorgaanisella täyteaineella ja on näin ollen sideaineeseen sekoitettavissa. 1 gramma maksaa 82 euroa. Pikku tuubi tällaista öljymaalia maksaisi vajaa 10 000 euroa. On toki halpojakin pigmenttejä. Tavallinen ultramariini maksaa noin 50 senttiä 10 grammaa, eli 460 osa lapislatsulijauheista. Pigmenttejä on vain tullut lisää ja lisää. Jokin pigmentti on ollut lyhykäisesti poissa tarjonnasta. Tällainen on esimerkiksi sinoperi, eli elohopeasulfidi. 1955 Temperan Vincent Newton maaliluettelossa se esiintyy normaalina väriaineena. Vielä siitä vuosikymmeniä eteenpäin on sillä ollut melko hyvä saatavuus öljymaalina, mutta vuosituhannen vaihteessa sen hankinta on ollut helpointa ajoittaa osaksi Italian matkaa. Nyt sinoperia tarjoaa yksi ja toinen. Siihen liitetään luksustermejä, kuten käsin puhdistettu pellavaöljy ja keraaminen kolmivalssimylly. Onhan se arvokas väriaine. Tästä kuvasta haluan sanoa vain, että tämä on tämä taidemaalauksen materiaalinen ikiongelma, että nimi ja aine on muuta. Eli lukee purkissa sinoperin punainen ja aine on lyijymolybdaattia, joka on kirjoitettu siihen käsiin. Vain harva pigmentti on kadonnut. Sellainen on muun muassa Intian keltainen, jonka valmistus kiellettiin jo 1800-luvulla eläinrääkkäykseen vedoten. Lähiaikojen erikoisuus on ollut mangaani sinisen katoaminen markkinoilta. Se oli käytössä noin 60 vuoden ajan. Kun sen saatavuus väheni ja vähitellen loppui, moni taidemaalari kyseli sen perään. Sen pääasiallinen käyttö olivat uima-altaat. Valmistus lopetettiin ympäristö- ja terveyssyistä. Olisi kiinnostavaa tietää, mikä määrä käytettiin uima-altaiden valmistukseen ja mikä hierrettiin pellavaöljyyn. Yksi pigmenttiryhmä, jonka on ollutkin tarkoitus iäksi kadota, ovat keltaiset ja oranssit kromaatit. Juuri nämä. Niiden valmistaja Euroopassa BASF määritteli auringonlaskun päivämäärän olevan 21.5.2015. Sen jälkeen näitä ei enää EU-alueella myytäisi. Ne ovat olleet pigmenttejä, joita taidemaalarienkaan ei pitäisi jäädä kaipaamaan. Vaikka ovat epäorgaanisia, niiden kesto-ominaisuudet ovat huonot, ja lisäksi ne koostuvat haitallisesta, epästabiilista kromin olomuodosta sekä muun muassa lyijystä. Yllätyksekseni törmäsin hiljattain YouTube-videoon, jossa neuvotaan, miten valmistaa lyijykromaattia,
Raaka-aineina muun muassa lyijyasetaatti sekä kaliumdikromaatti. Videoon liittyvissä keskusteluissa joku innokkaana kertoi jo valmistaneensa tuubillisen keltaista maalia. Toinen haitallinen pigmentti, jonka itse valmistukseen olen törmännyt aivan konkreettisesti, on lyijyvalkoinen. Lyijyvalkoisen tilanne EU-markkinoilla on vähintäänkin outo. Pigmentistä voidaan valmistaa öljymaalia, mutta sitä myydään vain ammattilaisille, rajatummin vain konservaattoreille. Eräs myyjä ilmoittaa myös, että tuote on vegaaninen. Itse en tiedä yhtään konservaattoria, joka käyttäisi lyijyvalkoista, mutta öljymaalauksessa se on ollut teknisesti ja värillisesti erittäin merkittävä aine. Lyijyvalkoinen käy juuri nyt jonkinlaista kuolinkamppailua. Pigmenttijauheen pienteollinen valmistus on lopetettu, ja myynnissä lienee erilaisia loppueriä. Onneksi Suomikin on lopulta suostunut lyijyhaulien kieltoon kosteikkoalueilla. Miten lienee auton renkaiden tasapainotus, kalastus ja sukellus? Lyijyvalkoisen haitallisuudella on pitkä ja synkkä historia, ja sen aiheuttamat ongelmat on tunnistettu jo kauan. Maalarit ovat suosineet valmiiksi öljyyn hierrettyjä tuotteita, joka vähentää altistumisen vaaraa. Kuitenkin lyijyvalkoista voi ostaa jauheena helsinkiläisestä ikonimaalaustarvikkeliikkeestä ilmeisesti kuka vain. Elämme monen tiedon aikakautta. Lyijyä, kobolttia, kadmiumia, kromia. 90-luvun alussa, kun aloittelin opetustyötäni, niin maalaustaidetta pidettiin myrkyllisenä toimintana. Tarina kertoi, että hiuksista kasvoi punaista pigmenttiä, ja samaista väriä oli löytynyt polvilumpiosta leikkauksen yhteydessä. Oletan nykyään, että tarinoiden juuri saattaa olla vuosisadan alun aniliinimyrkytyksissä, mutta myöhemmin pelkojen konkreettiseksi kohteeksi oli tullut kadmium. ...2014 nettikeskustelu kävi kuumana. Ruotsi oli tehnyt ehdotuksen EU:n kemikaalivirastolle kadmiumpigmenttien käytön kieltämiseksi taidemaalauksessa. Olin sitä ennen Tukholmassa opettamassa ja osallistuin Kungliga Konsthögskolanissa järjestettyyn keskusteluun aiheesta. Läsnä oli maalaustaiteen opettajia ja opiskelijoita sekä Ruotsin kemikaaliviraston edustajat. Opiskelijat totesivat viisaasti, että he haluaisivat koulutusta materiaalin käytössä mieluummin kuin kieltoja, koska netistä voi kuitenkin tilata mitä vain. Kemikaaliviranomaiset taas puolestaan totesivat nöyrästi, että heille oli annettu tehtäväksi poistaa kadmiumia kierrosta jostakin kohdasta. Oletan, että taiteilijatarvikkeita pidettiin melko helppona kohteena. Kielto ei onnistunut. Kadmiumpigmentit ovat maalauksen kannalta erittäin tärkeä pigmenttiryhmä, joille ei ole ilmaantunut korvaavia tuotteita. Perusongelma ja toisaalta valtava rikkaus pigmenteissä onkin niiden täysin uniikki käyttäytyminen, jolloin varsinainen imitointi ei olekaan mahdollista. Legot, kuten muutkin lelut ja muovit yleensä, ovat olleet pullollaan kadmiumpigmenttejä. Lego siirtyi 80-luvun jälkeen orgaanisiin väriaineisiin. Nykyään legopalikoiden varoitetaan muuttavan väriään jopa keinovalossa. Miten kävisi maalaustaiteen? Seuraavaksi ruotsalaisten piti kieltää kobolttivärit. Kuten yleisesti tiedetään, tätä nykyään koboltin kysyntä maailmanmarkkinoilla kasvaa kiihtyen. Tuskin kuitenkaan maalareiden toimesta, jotka saavat pulittaa sievoisen summan moisesta alkuaineesta. Ympäristölle haitallisten metallien käyttö raaka-aineena on laajempi kysymys kuin vain taidemaalareita koskeva. Muuttuva maailmamme tarvitsee niin suunnattomia määriä raskasmetalleja, että sopii kohta kysyä, kenelle mineraalivarat riittävät ja mikä on todellisuudessa taidemaalauksen osuus maailman pilaamisessa. Esille vedetään myös lukuisia uusia alkuaineita, joilla ei ole ennen ollut juurikaan käyttöä, kuten niin kutsutut harvinaiset maametallit.
Kiinnostavaa on, että kaiken muunlaisen käytön ohella ne ovat jo osallistuneet myös pigmenttien tuotantoon, kuten edellä mainitut yttriumsininen ja europiumia ja dysprosiumia sisältävä luminesenssipigmentti. Kaupallisia sovelluksia riittää myös marginaalissa. Epäorgaaniset pigmentit tarvitsevat alkuaineensa, ne kun eivät perustu hiiliketjujen variointileikkiin. Maalarin paletti on kautta aikain perustunut epäorgaanisiin pigmentteihin. Orgaaniset väriaineet ovat olleet jonkinlainen välttämätön paha, joilla kuvaan on saatu lisää kirkkautta. Kuvan haalistumisen riski on suitsinut kasvi- ja eläinvärien käytön minimiin. Sumdakunissa on käytetty yhtä orgaanista väriainetta, indigoa. Sitä on sekoitettu orpimenttiin ja näin saatu vihreää väriä. Nyt indigosta on kuitenkin jäljellä vain värittömiä hiukkasia orpimentin seassa. Indigo sinänsä on poikkeuksellisen hyvin kestävä orgaaninen väriaine. Huolellisesti valmistettuna ja sopivissa olosuhteissa se on voinut säilyä satoja vuosia. Orgaanisten synteettisten pigmenttien 1900-luvun alkupuolella alkanut voitonmarssi huipentui ehkä vajaa 100 vuotta myöhemmin. Ne esiintyvät taiteilijatarvikkeissa omana itsenään, tai ne yrittävät imitoida julkeasti koboltti- ja kadmiumvärejä, jopa ultramariinia ja preussin sinistä. Niiden ryhmä sisältää erittäin laadukkaita, jopa automaaleihin kelpaavia väriaineita, mutta myös katalan joukon heikkolaatuisia, kirkkaita, kauniita sävyjä. Värisävy on petollinen, koska se on niin houkutteleva. Aineellinen todellisuus jää taka-alalle. Orgaanisilla pigmenteillä on heikompi valonkesto. Niiden hiukkaset ovat pienet, jolloin maaliin ei synny massaa ilman täyteaineita. Sideaineiden kostutus on huono ilman apuaineita. Ne ovat passiivisia toimijoita öljyjen kanssa, toisin kuin useimmat epäorgaaniset, ja edellyttävät näin ollen sikkatiivien käyttöä. Värjäysteho niillä on erittäin korkea, jolloin maalinvalmistajat lisäävät rutkasti täyteaineita. Pigmenttihän on maalin kallein osa. Peittokyky orgaanisilla on alhainen, ja niiden selkeä etu onkin epäorgaanisin nähden laseerata kirkkaasti. Maalarit maalaavat valmiilla maaleilla, tai he sekoittelevat ja hiertävät niitä itse erikseen hankituista väriaineista ja sideaineista. Emme tiedä, valmistivatko luolamaalarit itse värinsä, mutta muuten kautta aikain taidemaalarit ovat hankkineet pigmenttinsä eri asiantuntijoilta. Se, mikä tiedetään, on, että yhteys värien ja maalien valmistajien ja niiden käyttäjien välillä on ollut hyvinkin läheinen. Nykyään pigmentti- ja maaliteollisuus toimivat omassa maailmassaan ja taiteilijat omassaan. Taidemaalari on periaatteessa täysin alisteinen kaupan tuotteiden ominaisuuksille. Yhden valmistajan tuubi koboltin sinistä voi riittää paljon kauemmin kuin toisen, ja kun ostaa jälleen tutun putkilon, se sisältö voi olla jotakin aivan muuta kuin viime vuonna. Muuttuvassa maailmassa on kuitenkin monenlaisia sivupolkuja ja virtoja. Pigmenttivalikoimaan on tullut jotakin uutta ikivanhaa. Jotakin, jota ei voi ostaa, ja jolle hinnan määrittelykin on hankalaa. Ne ovat itse tehdyt pigmentit luonnonlähteistä. Itse voi toki valmistaa kromikeltaista pikkukemistin kemikaalisetillä, mutta se on vain kemian teollisuuden toiminnan imitointia keittiön pöydällä. Vaikka lyijykromaattien luonnosta löytyykin, esiintyvät ovat aivan liian vähäiset. Kyseessä on yksinkertainen, lähes arkipäiväinen pigmenttien valmistus. Jostakin, joka on helposti käden ulottuvilla, jota on miellyttävä käsitellä, eikä se tunnu vaaralliselta. 90-luvun alkupuolella pidin ensimmäisen kerran erikoiskurssin nimeltä Väriaineita luonnosta. Pidin sen yhdessä Valamon munkki Arseenin kanssa Valamon luostarissa. Arseeni oli käyttänyt ikoneissaan hiekasta erotettuja maavärejä. Ja minä opetin, kuinka valmistaa substraattipigmenttejä kasviväreistä. Kurssista tuli tosi suosittu.
Se on toistunut Valamon jälkeen muutamissa eri paikoissa jo 30 vuoden ajan. Väriaineita luonnonlähteistä on tehnyt jo monta sataa taideopiskelijaa. Kurssi käynnistyi silkasta kiinnostuksesta pigmenttien valmistusta kohtaan. Kurssin tarkoituksena ei ollut niinkään luonnonmukaisuuden tai ekologisuuden korostaminen, vaan nimenomaan perehtyminen maalaustaiteen olemassaolon perusehtoihin. Pureutuminen omin käsin siihen ihmeeseen, että ihminen on todella valmistanut jotakin näin turhaa ja ylimääräistä suurella vaivalla, jota ei voi syödä tai pukea päälle, saatiko suojata itseään kylmältä tai sateelta. Karkeasti ottaen 20 ensimmäisen vuoden ajan kurssi on ollut hauska retki maalle, jossa voi verestää kasvituntemustaan ja leikkiä lapsuuden hiekkavesileikkejä. Hieno kommentti, jonka olen useasti kuullut kurssin jälkeen, on se, että erottaa erilaisia sävyjä herkemmin. Suomen luonnon keskimäärin tarjoamat värit virittävätkin silmän hienovaraisen tarkkuuteen. Koska kurssilla oli alkuaikoina tarkoitus myös maalata itse tehdyillä pigmenteillä, otin mukaan joitakin tuttuja pigmenttejä varmuuden vuoksi, jos vaikka hermostus iskee oudon paletin edessä. Tilannehan on erikoinen, kun paletti vain muodostuu, ilman että voit varsinaisesti vaikuttaa sävyvalikoimaan, eikä edes kauppoja ole lähellä. Värit on otettava annettuina. Vähitellen lisäpigmenttejä ei tarvittu. Viimeisenä oli tietysti sininen, ja se oli ultramariini, koska sillä on suora luonnontuoton vastine olemassa. Kurssilla valmistetaan vapaamuotoisesti ja kokeellisesti väriaineita kaikenlaisista kasveista, mutta myös halutessa mataran juuresta ja resedasta, koska ne näyttävät niin selvästi, mistä on kysymys niissä värilähteissä, jotka jäivät muinaisten kokeiluiden jälkeen jäljelle. Opetellaan käsittelemään kiviä ja hiekkaa ja kokeillaan rautaoksidin kalsinointia. Eli yksinkertaiset perusmenetelmät, jotka tuottavat vain niitä sävyjä, jotka luonto on valmistanut. Tuo kaivattu sininen tuli mukaan tietysti morsinkoindigona. Tässä sopii vähän muistella menneitä, koska ajankuva on ollut aika erilainen 90-luvun alussa. Aloin viljellä morsinkoa itäisen Suomenlahden Kalksäärin saarelta keräämilläni siemenillä. Toimivan prosessin löytäminen pigmentin irrottamiseksi osoittautui useamman vuoden mittaiseksi. Elimme aikaa ennen internettiä ja kirjojen tieto käsitteli lähinnä värjäystä. Työ kävi yrityksen ja erehdyksen kautta aina kun aloin saamaan uutta satoa. Iloinen yhteensattuma auttoi eteenpäin, kun tutustuin Dublinin konservointialan kongressissa alankomaalaiseen tutkijaan. Hän teki tutkimusta indigon säilymisestä 1500-1600-luvun maalauksissa ja koki suurta ihmettelyä kuullessaan, että joku viljelee morsinkoa jossakin. Vaihdoimme pigmenttinäytteitä ja kokemuksia aiheesta useamman vuoden ajan. Tämä paperi on mulle aivan äärimmäisen tärkeä muisto, varmaan kehystän sen eläkepäivikseinä. Vähitellen itse tehtyjä luonnosta peräisin olevia pigmenttejä on alettu pitää mahdollisuutena. Niillä on tehty kokonaisia maalauksia, tai ne esiintyvät osana värivalikoimaa kaupan paletin ohella. Itse tehtyjä värejä esitellään pikkupurkeissa riveittäin, ja niillä on tehty hyvinkin käsitteellisiä teoksia, kuten pellava pigmentti, pellava öljyssä, pellava kankaalle. Philip Ball väritarina kirjassaan Kirkas maa ennustaa lopussa, mihin suuntaan pigmenttimaailma menee. Kenties taiteilijat käyttävät nestekiteitä, jotka muuttavat väriään lämpötilan mukaan, tai tuottavat koko loistavan spektrin kertaheitolla. Taide etsii keinoja hyödyntää teknologian tuotteita, koska niin taide tekee, hän toteaa, mutta että teknologit eivät luontaisesti voi ennakoida, mihin tuotteisiin taiteilijat tarttuvat tai mitä he niistä saavat irti. Aivan oikein.
Tämän päivän teos voi yhtä hyvin syntyä syvimmän valtameren syvimmän syvänteen pohjasakasta sekä tähti taivaan tomusta, taikka lähimmän taiteilijatarvikeliikkeen peruspaletista. Pigmentin materiaalisuus kuitenkin pysyy katselijalta salassa, jos ei sitä erikseen paljasteta. Kuvataiteen suuntauksiin voisi myös sopia jälleen jokin elohopeasinisen tapainen pigmentti. Se oli keskiajan alkemistien sininen, jota ei koskaan oikeasti ollut, vaan jonka sanotaan kuvanneen korkeampaa todellisuutta. Kiitos. Suuret kiitokset Malla tästä puheenvuorosta. Ja tämän kahden puheenvuoron jälkeen rupeaa tulemaan jo tämmöisiä päällekkäisyyksiä. Ja tämä on todella jännittävää, että mihin me päästään kello 5 mennessä. Että miten hyvin eri aloilla olemme saman asian ääressä tänään. Ja haluan vielä muistuttaa, Malla Tallgren sai viime vuonna Suomen väriyhdistyksen Iiris-palkinnon. Ja meillä on täällä muitakin palkittuja, joita tulette tänään kuulemaan. Seuraavaksi johtava tutkija Mervi Toivari VTT:stä. Lämpimästi tervetuloa. Ja tulet kertomaan tulevaisuuden väriaineista mikrobeilla. Ole hyvä. Hyvää iltapäivää. Olen siis tosiaan Mervi Toivari ja tutkijana VTT:llä. Ja minun taustani on enemmänkin biokemiassa ja molekyylibiologiassa. Ja katson siis värejä nyt mikrobien kautta. Ja luonnonväreistä on jo puhuttu, ja ne ovat tietysti varmasti täällä kaikille tuttuja. Niitä voidaan ajatella luonnonmukaisina, ehkä myös terveellisinä ja kestävinä. Ja kuten jo todettu, niin nehän on peräisin uusiutuvista luonnonvaroista. Ja voi myös olla terveyttä edistäviä ominaisuuksia, ja ne hajoavat luonnossa, eli ne voidaan vaikka hävittää kompostoimalla. Kuitenkin kasvivärit vaatii peltopinta-alaa, vettä ja energiaa. Niin, luonnonvärien tuottaminen kasveilla, sehän vaatii peltopinta-alaa, vettä ja energiaa, ja ehkä tulevaisuudessa saattaa kilpailla ruoantuotannon kanssa. Ja myös on huomioitava kasvukaudet. Tuotanto ei ole ympärivuotista, vaan kesällä syntyy väriä ja sitten pitää odotella vähän. Kasvien lisäksi luonnosta tietysti löytyy värejä myös bakteereista, levistä, eläinkunnan edustajista, hyönteisistä tai nilviäisistä ja sienistä. Ja VTT:llä meidän biotekniikan fokus ja tausta on hiivoissa ja homeissa. VTT:n biotekniikkaosaaminen sai alkunsa panimoprosessien ja panimohiivojen tutkimuksesta. Ja sen takia me ollaan erityisesti kiinnostettu myös väreistä hiivojen tai homeiden tuottamina. Ja hiivat ja homeet tuottavatkin tosi erilaisia väriaineita. Siinä kuvassa näkyy muutamia esimerkkejä. Ne ehkä erittyy solun ulkopuolelle tai osa saattaa jäädä solujen sisälle. Ja filamenttihomeet erityisesti on sellaisia, joista löytyy monenlaisia väriaineita, karotenoideja, melaniineja, flaviineja, kinoneja ja paljon muuta. Ja tässä on yksi esimerkki joistain väriaineista, mitä filamenttihomeet tuottavat, niiden molekyylikaavoja ja sitten vastaavia värejä. Meidän ei kuitenkaan ei tarvitse tyytyä tällaisiin pelkästään luonnosta löytyviin väriaineisiin, vaan voidaan käyttää teollista biotekniikkaa siihen, että saadaan suunniteltua myös muitakin tuottoorganismia kuin niitä, mitä luonnosta löytyy. Ja teollisen biotekniikan avulla me pyritään muuttamaan joku tietty raaka-aine mikrobien tai entsyymien avulla sitten tietyksi tuotteeksi. Ja näin halutaan tuottaa tehokkaasti vain jotain tiettyä haluttua tuotetta suljetuissa bioreaktoreissa. Ja tällaisia mikrobeita voidaan ajatella solutehtaina.
näitä mikrobeja voidaan kasvattaa bioreaktoreissa, joissa saadaan säädeltyä olosuhteita, lämpötilaa, pH:ta, hapetusta. Ja mikrobit luontaisesti usein pystyy hyödyntämään hyvin monenlaisia raaka-aineita ravintonaan. Niillä ei ole kasvukausirajoitteita. Ja niitä on mahdollisuus muokata joko mutageneisillä tai geneettisesti, ja sitten pystyttäisiin rakentamaan esimerkiksi tällaisia värintuottokantoja. No, kasvuolosuhteet vaikuttavat hyvin paljon mikrobien tuottavuuteen, ja yleensä ensimmäiset kokeet laboratoriossa tehdään pienessä mittakaavassa, vaikka pienillä mikrotiitterilevyillä tai pulloissa, jossa testataan erilaisia olosuhteita ja eri muuttujia, ja siitä sitten jatketaan isompiin mittakaavoihin. Meillä VTT:llä on noin 70 eri bioreaktoria, alkaen jostain 200 millilitran automatisoiduista systeemeistä sitten suurimpaan, joka on 1200 litraa, ja se on meidän isoin pilotreaktori. Mutta tietenkin sitten voidaan mennä vielä teolliseen mittakaavaan tämmöisillä mikrobeilla. Etanoliahan tuotetaan vuosittain tosi paljon ja todella isoissa reaktoreissa. Ja periaatteessa myös sitten tällaisia väriä tuottaviakin mikrobeita olisi ehkä mahdollista tehdä tässä skaalassa. Mutta totta kai se vaatii sen, että tämmöinen tuotantoorganismi on hyvin tehokas, se kestää tällaisia teollisia olosuhteita, jotta tämmöinen toiminta olisi kannattavaa. Ja niin kuin mä mainitsin, tällaisia mikrobeja voidaan geneettisesti muokata käyttämään tiettyä raaka-ainetta, tuottamaan vaikka väriä, mutta koska biologiset systeemit on hyvin monimutkaisia, niin se ei ole aina ihan helppoa. Ja uusi tieteellinen tai tämmöinen teknologia-ala, synteettinen biologia, auttaa meitä tässä tehtävässä. Ja synteettinen biologia on eräänlainen insinööritieteiden näkökulma biologiaan. Yritetään tuoda enemmän tietokonemallintamista, suunnittelua ja standardointia tämmöiseen biologiseen kontekstiin. Ja tänä päivänä esimerkiksi organismien sekvensointi, niiden genomien sekvensointi on hyvin halpaa ja nopeata. Samoin voidaan tehdä synteettisiä geenejä nopeasti ja myös halvalla. Ja meidän ymmärrys tämmöisistä solujen aineenvaihduntareiteistä ja solun metaboliasta kasvaa koko ajan. Ja entistä enemmän ymmärretään, mitä jokainen pieni entsyymi siellä metaboliareitillä tekee. Ja synteettisen biologian hyvin tärkeä osa on myös tämmöinen tietokonemallintaminen, eli metabolisia aineenvaihduntatoimintoja mallinnetaan tietokonepohjaisesti, jotta voitaisiin ymmärtää, että mitä siellä pitää muuttaa niin, että asiat sujuu hyvin ja saadaan tuotettua tehokkaasti jotain tuotetta. Ja Suomessa tämä Symbio Powerhouse -ekosysteemi yrittää edistää synteettistä biologiaa, tuoda yhteen teolliset toimijat ja akateemiset toimijat ja sillä lailla toteuttaa sitä synteettisen biologian potentiaalia. Mutta mitä sitten biotekniikka ja synteettinen biologia voi tuoda tähän väriainekenttään? No, luonnonvärit on usein seoksia, ja synteettisen biologian ja biotekniikan avulla voidaan mahdollisesti tuottaa vain yhtä haluttua väriä. Ja tämä olisi tietenkin prosessin kannalta hyvä. Me voidaan saada prosessi, joka on toistettava, jossa laatu on hyvä. Ja usein, jos katsotaan jotain värintuottajaorganismeja luonnosta, niin ne ei välttämättä sovellu tällaiseen teolliseen tuotantoon. Mutta synteettisen biologian avulla voidaan ottaakin ne organismit käyttöön, jotka jo tiedetään, että toimii hyvin, hyvin isoissa skaaloissa, niin kuin esimerkiksi leivinhiiva. Sitten voidaan ajatella, että jos me tiedetään, että luonnossa syntyy jonkunlainen värimolekyyli, niin voidaankin lisätä siihen jotain, joku hydroksyyliryhmä tai metyyliryhmä tai jotain muuta, ja saadaankin uudenlainen molekyyli, jolla on ehkä
paremmat ominaisuudet, joku parempi värinkesto tai se voi olla turvallisempi. Ja sitten kiertotalousaspekti on hyvin tärkeä. Mikrobit voi käyttää aika laajasti erilaisia raaka-aineita kasvuunsa, mutta ei aina. Ja sitten me voidaan muokata niitä käyttämään jotain tiettyjä komponentteja sivuvirroista, jotka muuten menisi hukkaan. Ja ennen kaikkea ehkä synteettinen biologia mahdollistaa semmoisen innovoinnin, että on mahdollista toteuttaa paljon enemmän asioita kuin aikaisemmin. Ja tässä on sitten muutamia esimerkkejä, mitä mikrobeilla ja synteettisellä biologialla tai biotekniikalla on tehty. Indikon tuottoa E. coli-bakteerilla on tutkittu itse asiassa jo aika kauan, mutta muutama vuosi sitten esitettiin tämmöinen kirjallisuudessa aika mielenkiintoinen konsepti, että jossa tämä epästabiiliin indoksyyliin kiinnitettiin glukoosimolekyyli siinä E. coli-bakteerista, jolloin saatiin stabiloitua se ja sitten värittömään muotoon. Ja sitten vasta siinä vaiheessa, kun värjäys halutaan tapahtuvaksi, niin otetaan käyttöön beta-glukosidaasi-entsyymi, joka irrottaa sen glukoosin ja sitten sininen väri muodostuu. Eli voidaan tavallaan niin kuin kontrolloida sitä, milloin se molekyyli on väritön ja milloin se värjäytyminen sitten alkaa. Ja toinen mielenkiintoinen esimerkki, joka myös E. colilla, on tämä tyyrian purppura, jota historiassa varmaankin on eristetty kotiloista. Ja siinä tärkeä on promin liittäminen tryptofaaniin, ja se on tehty uuden tyyppisellä halogenaasi-entsyymillä. Ja sitten tässä on tarvittu pari muutakin entsyymiä, jotta on päästy sitten tuohon haluttuun tuotteeseen. Ja tässä tapauksessa nämä reaktiot oli itse asiassa kahdessa eri kannassa, jotka sitten yhteistyössä teki tämän lopullisen molekyylin. No, toinen esimerkki on sitten punajuuresta peräisin olevan betaniinin tuottaminen leivinhiivalla. Ja tässä vasemmalla on betaniinin biosynteesireitti ja oikealla näkyy sitten ylhäällä tuommoinen kermanvärinen leivinhiiva, kun se näyttää tavallisesti. Ja sitten kun siihen on viety tiettyjä entsyymireaktioita, siitä syntyy keltaisempi versio. Ja sitten vielä, jos on syötetty amiiniyhdisteitä tällaiselle hiivalle, niin päästään näihin punaisiin väreihin. No sitten tosi mielenkiintoisia konsepteja on mun mielestä tämmöiset materiaalin ja värin yhteistuotto. Jotkut bakteerithan tuottavat biomuoveja sisäänsä, ne varastoi ikään kuin hiiltä sisäänsä tämmöisinä polyhydroksyalkanoaattimuoveina, joista yleisin on PHB. Ja E. colissa on tuotettu samaan aikaan tämmöistä biomuovia ja väriä, siis sama solu on tuottanut molemmat, ja jo siinä vaiheessa tavallaan, kun ne muodostuu siellä solun sisällä, niin tämä värjäys on tapahtunut. Ja sen jälkeen, kun se muovi eristettiin sitten tämmöisistä soluista, niin se väri myös pysyi aika hyvin siinä muovissa. Ja VTT:llä me on katsottu vähän samantyyppistä konseptia, tämmöistä yhteistuottoa. Me alun perin tuotettiin silkkiproteiinia tämmöisellä filamenttihomeella, mutta haluttiin sitten nähdä, voidaanko samaan aikaan tuottaa väriä. Ja tämmöisessä geneettisesti muokatussa filamenttihomeessa sitten tuotettiin silkkiproteiinia ja väriä yhtä aikaa ja saatiin ne myös saostettua sieltä liuoksesta pois, mutta vielä siihen on vähän matkaa, että niistä saataisiin kuitua, silkkikuitua, keltaista silkkikuitua tehtyä. Se vaatii vähän tutkimusta lisää. Ja viimeisen 3 vuoden ajan, kun me on tässä BioColor-projektissa tehty töitä, niin on katsottu aika monia erilaisia mikrobien lähinnä hiivoja ja homeiden tuottamia väriaineita, karoteiineja, atsalofiineja,
erilaisia antrakinoneja ja naftokinoneja. Ja joko tämmöisistä luontaisista tuottajista tai sitten geneettisesti muunnelluista. Ja on myös tutkittu biosynteesireittejä, sellaisia biosynteesireittejä, joita ei vielä tunneta, että pystyttäisikö me saamaan se kerman värinen hiiva tuottamaan vaikka punaista väriä, jota vielä aikaisemmin ei ole, jonka biosynteesireittiä vielä aikaisemmin ei ole tunnettu. Ja tämä on ollut kyllä hyvin niin kuin värikäs ja inspiroiva projekti. Ja semmoinen monitieteinen, jossa tulee hyvin erilaisia näkökulmia esiin. Ja kyllä, mä uskon ainakin, että mikrobit tulee olemaan yksi tuotantotapa väreille tulevaisuudessa. Koska itse asiassa tutkimuksen lisäksi, niin jo nyt on aika paljon myös teollista toimintaa. On startup-yrityksiä. Tässä esimerkkinä tämmöinen tanskalainen Chromologics. He tähtäävät elintarvikevärin tuottajaksi käyttäen talaromykkeessä Atroroseus-hometta. Ja sitten esimerkiksi Alankomaissa Kukka käyttää Jatinobacterium lividumia violaseenivärin värin tuottoon, ja heillä on ollut yhteistyötä esimerkiksi Puuman kanssa. Mutta näiden esimerkkien myötä haluaisin kiittää kaikkia huomiosta. Paljon kiitoksia, Mervi, puheenvuorostasi. Ja sitten seuraavaksi meillä on väitöskirjatutkijat Noora Jau Aalto-yliopiston taiteiden ja suunnittelun korkeakoulusta sekä Konrad Klockars Aalto-yliopiston kemian tekniikan korkeakoulusta. Ja he kertovat meille Shimmering Wood ympäristöystävällistä rakenteellista väriä puusta. Olkaa hyvä. Moikka. Kuuluuko nyt ääni hyvin? Harald, saanko mä? Joo, hyväksynen. Ihan ensiksi haluan tietysti kiittää järjestäjiä ja muita puhujia, ja ihana nähdä näin paljon ihmisiä livenä paikan päällä. Minä ja Konrad tosiaan esitellään meidän tutkimus ympäristöystävällisistä rakenteellisista väreistä. Ja tämä perustuu meidän monitieteelliseen tutkimukseen muotoilun ja materiaalitieteen välillä. Ehkä joku voi tunnistaa itsessään saman piirteen kuin mikä on minussa. Mä oon ihan pienestä asti ollut todella kiinnostunut kimaltavista ja hohtavista väreistä. Mä keräsin kaikkia lasinpaloja mun taskuihin aarteeksi ja kiviä aarteeksi. Sen lisäksi kaikki perhosten siipien värit ja riikinkukon sulkien värit ja kovakuoriaisten värit aina kiehtoi mua tosi paljon. Ja nämä kolme edellä mainittua esimerkkiä on itse asiassa kaikki esimerkkejä värimuodostus tai perustuu tämmöiseen värimuodostusmekanismiin kuin rakenteellinen väri. Itse asiassa suurin osa luonnossa havaittavista kimaltavista ja hohtavista väreistä perustuu rakenteelliseen väriin tai syntyy tämän rakenteellisen värin periaatteella. Yksinkertaisesti sanottuna voitaisiin sanoa, että rakenteelliset värit on värejä, jotka syntyy tämmöisen mikroskooppisen pienen nanorakenteen ja valon yhteisvaikutuksesta täysin ilman pigmenttiä tai muita värjäysaineita. Et jonkin esineen tai asian pinnassa on tämmöinen nanokokoinen rakenne, ja kun valo heijastuu tiettyjen optisten ilmiöiden takia tästä nanorakenteesta, niin me havaitaan väri. Eli tässä on nyt esimerkkinä tämmöinen morfoperhonen, jonka siiven pinta on itse asiassa pigmentiltään ruskea. Mutta sitten näette tuommoisen kuusimetsää muistuttavan nanorakenteen, ja kun valo osuu tähän nanorakenteeseen, niin me havaitaan tuo metallihohtoinen voimakas sininen väri. Ja luonto on itse asiassa ihan mestari näiden värien tekemisessä. Luonto on osannut tehdä näitä värejä jo pitkään. On esimerkiksi olemassa fossiileja, joilla on edelleen niin kuin miljoonien vuosien jälkeen helmiäisen hohtoiset värit pinnassaan, koska tämä rakenteellinen väri ei samalla tavoin haalistu kuin pigmenttiväret. Se pysyy ikään kuin tämmöisenä uuden intensiivisenä niin kauan kuin tuo nanorakenne pysyy ehjänä.
Eli teoriassa sillä voidaan luoda niin kuin täysin haalistumattomia värejä. On olemassa rakenteellista väriä, joka ei ole kimaltavaa. Esimerkiksi taivaan sinisyyden voidaan sanoa olevan niin kuin rakenteellisen värin tulosta. Mutta useimmiten tämä rakenteellinen väri on kimaltavaa ja usein se on myöskin irisoivaa. Eli se muuttuu katsontakulmasta riippuen. Tässä videossa näkyy nyt esimerkki tästä irisoinnista, mitä se on käytännössä. Eli katsontakulmasta riippuen tämän näytteen värit muuttuvat. Ja joskus tämä muutos voi olla hyvin radikaali esimerkiksi tämmöisestä metallinhohtoisesta sinisestä täysin läpinäkyväksi, eli aika maaginenkin juttu. Ja se voi myös olla vähän vähemmän dramaattinen muutos vaikka vihreästä liilaan. Eli on erilaisia, hyvin visuaalisesti erilaisia irisoivia värejä olemassa. Kuten me ollaan tässä seminaarissa nyt jo todettu moneen otteeseen, tämä tarve ympäristöystävällisille väriaineille on suuri. Ja tänä päivänä esimerkiksi holograafiset, just nämä irisoivat väriaineet tai helmiäismäiset väriefektit, nämä on kaikki oikeastaan avainsanoja rakenteellisille väreille. Ja niiden kysyntä on noussut ihan huomattavasti viime vuosien aikana. Usein tällaiset väriefektit on tehty jollain tavalla hyödyntäen rakenteellisen värin periaatteita, mutta tehty niin, että käytetään esimerkiksi muovi- tai metallipohjaisia materiaaleja tai sitten avuksi myös jotain myrkyllisiä pigmenttejä. Ja kuten tiedämme, meillä on nousee huoli mikromuovista, huoli meidän ympäristöstä, huoli metallien kaivamisesta johtuvista ongelmista tai vesistöjen saastumisesta. Tämän takia me ollaan mietitty meidän tutkimuksessa, että mitä jos näitä värejä voitaisiin tehdä ympäristöystävällisesti uusiutuvista luonnonvaroista. Ja me koetetaan löytää tähän tässä meidän tutkimuksessa ratkaisua nimenomaan täällä muotoilu- ja materiaalitieteen yhteistyöllä. Ja me kehitetään tätä ratkaisua materiaalista, joka ei ehkä ensimmäisenä tule mieleen näistä kimaltavista väreistä, koska me kehitetään tätä puusta. Joo, eli jotta me saadaan aikaiseksi tätä väriä puusta, niin meidän pitää ensin hienontaa puu hyvin pieniksi mikroskooppisen kokoisiksi paloiksi, ja tässä sitten muodostuu nanoselluloosa. Ja tätä nanosellun valmistamista varten niin meidän ei tarvitse käyttää mitään tiettyä puuta eikä mitään tiettyä puun osaa, vaan kaikki käy ja itse asiassa myöskin muut kasvibiomassat käy tähän tarkoitukseen hyvin. Sitten tiettyjen prosessien jälkeen niin me lisätään tätä nanosellua jollekin pinnan päälle ja sitten me saadaan tätä väriä aikaiseksi. Ja tuossa värissä ei siis ole mitään pigmenttiä eikä mitään värjäysaineita, vaan se väri muodostuu siitä selluloosan rakenteesta itsessään. Ja tuo väri on täysin myrkytön, se on valmistettu 100-prosenttisesti puusta, eikä se aiheuta mitään haittaa luonnolle, jos se sinne jostain syystä päätyy. Ja sitten meidän tutkimuksen ohella niin ollaan perustettu tämmöinen Structural Color Studio-niminen alusta, jossa me yritetään kehittää tämän materiaalin niin teknisiä ominaisuuksia, mutta myös sen kokemuksellisia ja aistillisia ominaisuuksia. Me käytetään tähän niin teknisiä, siis muotoilun kuin materiaalitieteen menetelmiä, kuten esim. Laboratoriotyöskentelyä ja prototypiointia, ja pyritään miettimään, mikä tämän materiaalin tulevaisuus ja värin tulevaisuus voisi olla. Tämä tutkimus tähän nanoselluloosaperäiseen rakenteelliseen väriin, niin aiemmin se on keskittynyt hyvin teknisiin sovelluksiin, ja me yritetään tuoda tähän uuden näkökulman tuomalla tämä kyseinen väri muotoilun ja taiteen piiriin. Ja me ollaan kokeiltu tätä väriainetta monen eri pinnan päälle, mutta me ollaan päädytty siihen, että keskitytään erityisesti puuhun. Eli voidaan sanoa, että värjätään puuta puulla. Eli tässä tulee niin sanottu monomateriaali.
Ja tehdään tämä sen takia, että olisi mahdollisimman ympäristöystävällinen sekä helposti kierrätettävä kokonaisuus. Ja seuraavaksi me halutaan esittää pari visuaalista piirrettä, jotka on ominaisia juuri tälle nanoselluloosaperäiselle rakenteelliselle värille. Yes. Ensin on vielä pakko ihan hetki puhua irisoinnista, koska se on niin keskeinen osa tätä rakenteellista väriä ja on myöskin ominaispiirre tälle nanoselluloosapohjaiselle rakenteelliselle värille. Me ollaan vähän leikitelty tällä ajatuksella, että miten tämä irisointi toimii. Me ollaan haluttu tutkia sitä ihan konkreettisesti ja me ollaan luotu esimerkiksi tämmöinen monomateriaali nimeltä Edgy. Se oli esillä 2020 Design Weekillä ja siinä tässä videossa näkyykin, niin yritettiin tehdä tämmöisiä tasaisia väripintoja, jotka toista katsontakulmasta katoaa ihan kokonaan, että se kappale näyttää vain ihan perinteiseltä puukappaleelta, ja sitten kun katsoja kävelee teoksen ympärillä, niin välillä siellä tulee tämmöinen yllätysmomentti, värit pompsahtavat esiin. Tämä väri voi myös muuttua toisella tavalla, eli voidaan sanoa, että se on hygrokrominen. Tässä slaidissa näkyy itse asiassa ihan sama kappale kaksi kertaa kuvattuna. Siinä on lasikupla, jonka päälle ollaan laitettu pieniä värihiutaleita. Ja nyt jos annetaan tämän kappaleen kastua, niin tuo väri alkaa muuttaa väriään ensin hitaasti keltaiseen, sitten punaiseen ja sitten lopulta se katoaa ihan täysin, eli siitä tulee läpinäkyvä. Ja tämä prosessi on itse asiassa täysin palautuva, että jos me annetaan tämän näytteen kuivua taas, niin sitten toi väri palautuu ihan ennallaan. Ja tosiaan tässä märässä olomuodossaan niin tämä väri menettää hieman sen kestävyyttä, mutta voin tulla tänne puhumaan. Eli menettää kestävyyttä märässä olomuodossaan, mutta sitten jos tällä hetkellä pyritään löytämään ympäristöystävällinen tapa parantaa tätä märkäkestävyyttä myös tällä hetkellä. Sitten tässä on tämmöinen toinen piirre tälle nimeltä kahvirinkula-efekti tai korostusefekti. Ja älkää antako tämän nimen hämätä, että ei oikeastaan liity millään tavalla kahviin. Jos me otetaan tämä väri ja pinnoitetaan joku tietty alue tai pinta tällä värillä, niin se niin kuin vähän itsestään se värin reuna saa erilaisen värin kuin se värin keskiosa, eli tässä tapauksessa keltaisempi reuna versus sinisempi keskiosa. Ja nyt kun tätä väriä on tutkittu enimmäkseen teknisiin sovelluksiin, esim. Niin kuin tällaisiin elektroniikan antureihin, niin siellähän halutaan saada niin keski- tai mahdollisimman tasainen väri kuin mahdollista. Sen takia tämä ilmiö on nähty vähän niin kuin virheenä tai huonona ominaisuutena. Sitten kun mä näin tuon ominaisuuden, mä rupesin miettimään, että hetkinen, että hyvänen aika, että on tietysti tosi tärkeää saada niitä tasaisia väripintoja aikaiseksi, mutta täällä voisi olla niinku visuaalista potentiaalia tosi paljon. Tämä voisi olla muotoilullisesti tosi kiinnostava efekti värille, jota voitaisiin ehkä käyttää hyväksi kuviosuunnittelussa. Sillä voisi korostaa mahdollisesti muotojen reunoja tai yritysten logoja, tehdä kuvioita. Ja mä mieluummin kutsuisin tätä korostusefektiksi kuin kahvirinkula-efektiksi tästä syystä. Ja ehkä tämmöiset kohdat on semmoisia, missä mä näkisin, että voidaan huomata, kuinka tärkeät on, että eri alat keskustelee keskenään. Että me katsotaan tätä väriä tosi eri tavalla. Tämmöinen mun mielestä hyvin kiinnostava visuaalinen elementti olisi ikään kuin voinut jäädä huomaamatta kokonaan, jos vuoropuhelua ei olisi. Me ollaan pikkusen taas leikitty tällä visuaalisella elementillä tai piirteellä, ja me ruvettiin ensin prototypioimaan, tehtiin tämmöinen kengän proto, jossa tällä korostusefektillä luotiin tämmöinen camouflage-tyyppinen kuvio,
Ja tosiaan tässä niin kuin nimenomaan tämä värin ominaispiirre toimi niin kuin ohjeena sille, että miten tämä kuvio suunnitellaan. Me myöskin tehtiin tästä tämmöinen monomateriaali nimeltä Camo, ja tässä me tosiaan tutkittiin sitä, että miten voi muotoilla näitä kaarevia ja virtaavia kuvioita, ja miten me voidaan hallita tätä korostusefektiä, käyttää sitä suunnittelutyökaluna, joka ohjaa tätä kuvion suunnittelua, ja on tosiaan tämmöinen ainutlaatuinen efekti tällä väriaineella. Et haluttiin näyttää se niin kuin positiivisessa valossa. Tämän lisäksi me ollaan kehitetty erilaisia metodeja, miten me voitaisiin tehdä eri värisävyjä. Aika monet näistä kyllä on aika sinertävän vihertäviä näistä meidän näytteistä tällä hetkellä, mutta muutkin värit on mahdollisia. Mutta tähän havaittuun väriin vaikuttaa tämän nanorakenteen lisäksi myöskin sen nanorakenteen pinnan alla olevan pinnan sävy. Te ehkä muistatte siitä alusta sen morfoperhosesimerkin, että siellä oli alla tämmöinen ruskea pigmentti ja sitten päällä se kuusimetsä nanorakenne. Ja kuten morfoperhosen siivissä, niin tämä tumma pigmentti ikään kuin pompsauttaa oikein ne metallivärit esille, niin me haluttiin tätä kunnioittaa tässä morfotyössä, että mietittiin, että miten saadaan mahdollisimman kirkkaita ja hohtavia värisävyjä aikaiseksi luonnollisesti ilman mitään lisättyä muuta kuin se puu itsessään. Että puu on muutettu tässä mustaksi tämmöisellä perinteisellä japanilaisella shoshugiban tekniikalla, eli tämä pinta on niin kuin hiilostettu, ja tämä pinnoite tosiaan näyttää nämä kirkkaimmat ja voimakkaimmat värisävynsä tiettyjen optisten efektien vuoksi näillä tummilla pinnoilla. Tässä työssä voi myöskin bongata tämän korostusefektin tai kahvirinkulaefektin. Se on selvästi havaittavissa, mutta tässä kohtaa nämä kuviot eivät olleet yhtä tämmöisiä kontrolloituja kuin tässä edellisessä kamotyössä, vaan me vähän katsottiin, että mihin tämä väri tahtoo ikään kuin mennä. Ja nyt ihan viimeisin monomateriaali, jota me ollaan tässä työstetty viime kuukausien aikana, on tällä hetkellä esillä tuolla Signals Trendi-näyttelyssä Habitaaressa. Se on suurin kokonaisuus, jota ollaan tehty, tämmöinen Shimmering Tiles tai Shimmering Wood Tiles. Ja tämä työ koostuu nyt 576 mäntypalasta, jotka on hiilostettu ja sen jälkeen pinnotettu tällä nanoselluloosalla. Ja tämä toistuva kuvio on saanut inspiraationsa niin paanukatoista kuin myös keraamisista laatoista. Mutta tämä toisto myös kuvaa tätä Structural Color Studion työskentelyä. Että tämän uuden materiaalin kehittäminen ja sen kaikenlaisten ominaispiirteiden ja oikkujen ymmärtäminen vaatii niin kuin useita satoja tuhansia mahdollisesti toistoja. Ja se me ollaan tahdottu tavallaan tuoda näkyväksi tässä työssä. Tämä työ on myös tämmöinen tutkimustulos. Ja näitä monomateriaaleja me ollaan tehty ja haluttu niinku niissä leikkiä sillä ajatuksella, että jos me nähdään niinku suurissa pinnoissa tämmöinen materiaali, joka me ollaan totuttu näkemään ihan niinku todella pienissä niissä elektroniikan antureissa mahdollisesti tai petrimalia koossa, niin se ehkä voi itse asiassa muuttaa sitä, mitä me ajatellaan tämän materiaalin tulevaisuus tai väriaineen tulevaisuus, missä sitä voi käyttää ja missä sitä voisi hyödyntää. Ja totta kai me halutaan myös samalla haastaa se käsitys, että mitä värejä puusta voi saada aikaiseksi. Ne ei ole pelkästään, tai puun värit ei ole vaan neutraaleja, ruskeita tai harmaan sävyjä, vaan että puu voi nimenomaan myös kimaltaa. Kiitos. Kiitos. Paljon kiitoksia Noora ja Konrad. Seuraavaksi meillä on ohjelmassa puolen tunnin tauko. Ja tuolla aulatilassa on kahvit, kakkukahvit, kun meillä on 20-vuotis syntymäpäivä. Ja mä haluaisin antaa teille semmoisen haasteen. Noora hienosti sanoi äskettäin, että moni asia olisi jäänyt huomaamatta, ellei olisi ollut yhteistyötä eri alojen ihmisten kanssa. Ja nyt kun te menette nauttimaan kakkukahvia tuonne, niin te tiedätte, että tämä sali on täynnä värientusiasteja. Eli
haastan teidät keskustelemaan jonkun ihmisen kanssa, jota te ette tunne aikaisemmin. Jos me voitaisiin tässä seminaarissa saada aikaiseksi mahdollisesti jotain uutta yhteistyötä ihmisten kanssa, niin kuin tässä edellisessä projektissa me nähtiin. Ja etänä tätä seminaaria seuraaville, niin haluaisin muistuttaa, että te vietätte nyt omat kahvit siellä kotona, ja sitten me jatketaan 15.20 ohjelmaa. Kiitoksia kaikille esiintyjille tähän mennessä. Meidän seuraava puhuja on etäyhteydellä, eli professori Markku Hautakasari Itä-Suomen yliopistosta kertoo laskennallisen spektrikuvantamisen sovellutuksista. Lämpimästi tervetuloa, Markku. Kiitoksia paljon. Laitan tästä tuon diajakoon ja hyvää iltapäivää kaikille ja todella Suomen väriyhdistyksen 20-vuotisjuhla seminaari, paljon onnitteluja väriyhdistykselle ja kunnia olla puhujana. Kiitos paljon kysymästä ja paikan päälle nyt en valitettavasti voinut tulla, oli väritieteeseen liittyvän tämmöisen Erasmus Mundus-ohjelman kokoukset juuri ulkomailla, että sieltä on tullut juuri Joensuuhun, mutta tälleen hieno, kun onnistuu etänä olla puhujana. Ja jos ajattelee tätä 20 vuoden aikaa, niin mennään sinne 2001 vuoteen, silloin esimerkiksi Haraldin on ensimmäisen kerran tavannut silloin AIC konferenssissa ulkomailla, silloin Rochesterissa oli tämä iso konferenssi ja todella hyviä muistoja sieltä. Ja tosiaan minä puhun laskennallisen spektrikuvantamisen sovelluksista ja tosiaan Itä-Suomen yliopistossa tehtävään tutkimukseen. Tässä annan semmoisen katsauksen ja todella ollut tähän asti todella hienoja monialaisia tutkimus- ja esityksiä tässä jo tässä seminaarissa, että kyllä on mielenkiinnolla seurannut. Ja tässä nyt tässä minun esityksessä yhdistyy sitten tätä fotoniikkaa ja sitten tietojen käsittelytiedettä, eli miten se tarkka värikuva otetaan. Yleensä meillä tehdään spektrikuvantamisen kautta. Ja näytän siihen sovellusta sitten, niin tähän liittyy minun esitys ja menen seuraavaan diaan, jossa on tämmöinen Photonic Center-kuva ja tämä on niin kuin meidän infraan ja tämmöiseen tutkimusympäristöön liittyen ihan vasta avattu tila yliopistolla, jonka avaajaiset on tuossa marraskuun alussa ja täällä tilassa tässä Photonic Centerissä, niin täällä on jo yrityksiä, tuossa näkyy tuommoinen Dispelix, joka on optiikkaan ja tämmöiseen virtuaalitodellisuuteen liittyvä yritys ja sitten Sipmetrix, joka on VTT:ltä startup-yritys ja tänne tulee muitakin yrityksiä tänne yliopistoympäristöön olemaan meidän kanssa, eli puhutaan tämmöisestä uuden tyyppisestä yhteistyöstä, että samoissa tiloissa on tutkijoita ja yrityksiä, ja tätä me nyt kehitetään. Tässä näkyy myös muutama logo tämmöisistä spin-off-yrityksistä, jota meidän tutkimuksista on saanut alkunsa. See-Through Technologies, joka kaupallistaa tämmöistä silmänliikekameratekniikkaa. Sitten Marginum on aivan uusi, jossa on tämä spektriväritutkimus liittyy lääketieteen puolelle tuonne neurokirurgiaan ja siellä tämmöisten tiettyjen syöpäkudoksien tunnistamiseen oleva kuvantamistekniikka ja softcolor on sitten tähän värikuvien tämmöiseen automaattiseen karakterisointiin ja värikorjaukseen liittyvä yritys, että näitäkin on muutamia meillä käynnistynyt ja tuetaan paljon tämmöisten käynnistämistä. Ennen tuohon tutkimusaiheeseen menemistä, niin tämä on meidän tutkimusryhmä, joka on jo 80-luvun puolivälissä silloin ollut Kuopion ja Joensuun ja Lappeenrannan teknillisen yliopistojen paikoissa sijoittuneena. Ja minullakin oma tohtorin tutkinto on Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta, maisterin tutkinto Kuopiosta ja sitten 99 vuodesta on täällä Joensuun kampuksella tietojen käsittelytieteen laitoksella ollut töissä. Ja tässä on meidän tutkimusryhmä, meillä on useita tohtoritason tutkijoita, ja sitten, jotka sekä tekee meidän projekteissa tutkimusta ja sitten myös liittyy infran ylläpitoon ja
Ja sitten on opiskelijapuolella, niin meillä on eniten näistä Erasmus Mundus-ohjelmista nyt, että meillä on tämä väritieteen ohjelma ollut jo pitkän aikaa 2008 vuodesta lähtien, tämä COSI nykyisen nimeltään Computational Color and Spectral Imaging -ohjelma. Ja tuo uusi, mikä on tässä tämmöinen Japanin yhteistyön sisältävä IMLEX, Imaging and Lighting Extended Reality, juuri nyt valmistuu siitä ensimmäinen se kahden vuoden opinnot suorittaneet opiskelijat. Mutta menen tähän tutkimusteemaan, eli tämä värin esittäminen värispektrinä, myöhän silloin liikutaan aallonpituusalueella, joka on elektromagneettisen säteilyn yksi osa-alue sieltä, että se on aika kapea osa sitä, mutta täällä missä ihminen näkee värejä 380-780 nanometriä, sitä aluetta mittaamme niin tarkasti kuin vaan mahdollista, että meidän spektrimittalaitteet sitten digitoi tätä informaatiota säteilystä. Ja sitten ultravioletti- ja infrapuna-aluehan on niitä, että minnekä nykyiset kamerateknologia vaan pystyy tekemään kuvantamista, niin ne on todella mielenkiintoisia alueita, ja nämä lääketieteen sovellukset ja materiaalien ominaisuudet ja tämmöiset, niin ilman muuta. Mutta tuommoisella aallonpituusalueellahan me liikutaan, ja se, mikä me halutaan mitattavan mahdollisimman tarkasti, on se kohteesta tulevan signaaliominaisuus, että sitä kohdetta, niin sitä valaistaan jollakin, tai sitten se kohde voi tietysti itse valaista, jos se on näyttö, tai sitten se valo kulkee kohteen läpi ja sitten sitä läpäisyä sitä mitataan. Mutta tämä signaali meitä kiinnostaa tässä, mikä nyt tulee joko silmään tai sitten täällä, jos on spektrisensori, niin kuinka monta osaa väriä se voi digitoida tästä signaalista, niin se on se kiinnostuksen kohde. Tämä kuva on havainnollista sitä, mikä spektrikuva on, eli siellä jokaisessa pikselissä on tämmöinen värispektri taltioituna tuosta. Tämmöinen tässä ehkä semmoinen tuo vihertävä väri, joka on tuolla Macbeth Color Checkerissä, tuo vaaleanvihreä väri, niin näyttää spektriltä täältä sitten siinä kuvassa. Tarkoittaa sitä, että kuvien koko on todella valtava niin kuin perinteisiin RGB-kuviin verrattuna. Tässä on meidän sovelluksia lääketieteen sovelluksista. Niitä nyt on tehty tähän erityisesti silmänpohjan kuvantamiseen liittyen. Silloin Tampereen ja Kuopion yliopistosairaalat ovat olleet meidän kanssa yhteistyössä. Ja yksi Suomen Akatemian Profi 6-projekteista nyt on tällä alueella, eli professori Kai Kaarirannan kanssa tehtävää tutkimusta, jossa meillä on sitten tutkimusosuus, jossa kehitetään tämmöisen silmänpohjakameraan tämmöistä spektrikuvantamistekniikkaa. Siitä minä näytän lyhyen esimerkin tuossa lopussa. En ehkä muihin tässä mene, mutta sitten toinen on todella biotieteet on tärkeä, ja siellä tietysti Biocolor-hanke, jossa meidän tutkimusryhmä on myös Itä-Suomen yliopistosta mukana. Siihen liittyy tätä väritutkijoita ja sitten liittyy tätä koneoppimisen tutkijoita. Eli ollaan tuossa mukana, oltiin se ensimmäinen jakso ja nyt tässä toisella jaksolla, ja meidän osuus ennen kaikkea liittyy siihen tietokantaan, eli biovärien tietokannan ihan siihen ohjelmistokehittämiseen ja siihen, ja lisäksi tehdään sitten projektissa olevia värimittauksia. Ja oikeastaan menenkin tähän, miten tässä meidän, kun sanoin, että fotoniikka ja tietojenkäsittelytiede yhdistyy, niin itse jo tämmöinen on silleen monitieteinen, eli tähän liittyy sitä tarkkaa värimittaamista tuolta fotoniikasta ja sitten tietojenkäsittelytieteestä sitä ohjelmisto-osaamista ja se koneoppimisosaaminen ja miten sitä tehokkaasti segmentoidaan tai ryhmitellään tai luokitellaan sitä informaatiota. Oikeastaan nämä kaikki nyt on hyvin tässä meidän tutkimusryhmän sisällä, että kumpaakin osa-aluetta tehdä, ja sitten se sovellusala, niin tulee esimerkiksi tämä lääketiede tai sitten nämä biovärit ja niin edelleen. Ehkä uusimpana tuolta on tuommoinen Kuopion yliopistollisen sairaalan tämmöinen mikrokirurgian tutkimus- ja koulutuskeskus, joka on ihan siellä leikkaussalien vieressä sijaitseva keskus, jossa tuodaan oikeassa leikkauksessa olevia mikroskooppeja siihen tilaan, ja siellä päästämme sitten testaamaan näitä kuvantamisjärjestelmiä, ja joitakin on sitten aina, kun kaikki luvat on kunnossa niihin kuvantamisiin, niin käy sitten leikkaussalissakin, että se ympäristö on aivan todella hieno nyt, missä näitä päästään testaamaan. Tämä on meidän laboratorioinfra, tämmöisiä on ne spektrikamerat, mitä
käytetään tyypillisiä suomalaisen spekim, jonka Konica Minolta liittyy myös tähän, eli osti spekim-yrityksen näitä viivalta skannaavia kameroita. Näitä meillä on useita heidän teknologiaa ja on todella hyviä kuvantamiseen, ja on heidän tämä Spekim IQ, joka on sitten kannettava malli. Voidaan tehdä luonnossa mittauksia kätevästi, ja meillä on yksi gradu juuri valmistunut, jossa on esimerkiksi sienien spektrikuvia ja spektriinformaatiota kerätty ja analysoitu sitten, että mitä tietoa voitaisiin siitä spektristä saada. Sitten on paljon erilaisia valaistustekniikoita. Nämä oli Biocolor-värinäyttelyssä myös siellä tämä valopaneeli oli havainnollistamassa, miten erilaiset kohteet näyttävät erilaisten valaistusten alla. Erilaisia tarkkoja spektrofotometria ja fluorometria muun muassa. Mutta tässä näytän esimerkin tästä tämmöisestä värilaskennallisen spektrikuvaantamisen alalta, ja se liittyy juuri tähän meneillä olevankin tutkimukseen, jossa yhdistyy sitten tämä silmän pohjan kuvaantaminen. Ja silmän pohjahan on semmoinen ikkuna moneen kyllä terveyteen liittyvään asiaan, että me nähdään sieltä tämmöisiä verenkiertoa olevia asioita ihan optisesti koskematta, eli valon avulla, eli valoa menee silmän pohjan sisään, ja sitten sitä tulevaa valoa sieltä mitataan tai kuvannetaan, ja nähdään sitten vaikka alkavan diabeteksen merkkejä tai sitten ikärappeamman makulassa sen alkavia merkkejä. Ja tarkoitushan olisi, että mitä varhaisemmassa vaiheessa joku asia näkyy, jota voitaisiin sitten vaikka moni seurata ajan suhteen. Eli tämmöisiä on ne kuvat, mitä nyt me on digitoitu. Meillä on tällä hetkellä semmoisen 150 tämmöistä todella tarkasti otettua silmänpohjan spektrikuvaa, jossa on erilaisia diabeteksen. Osa potilaista on ollut, joilla on ollut diabetes eri vaiheissa, ja pääasiassa se on ollut meillä se kohde, mitä on haluttu täältä kuvannettavan. Ja nämä on siis silmän pohjasta makulan alue ja sitten näköhermon päät ja laskimot ja valtimot, ja nämä näkyy näissä kuvissa. Mutta sitten niissä on, kun laitan tästä kaksi videota, nämä lähtee menemään silleen tämmöisenä aallonpituuden funktiona, että tuolla ylhäällä näkyy aallonpituus, mitä näytetään. Ja tämä, jos teille nämä videot näkyy, niin koko ajan mennään syvemmälle ja syvemmälle siinä silmänpohjan rakenteessa. Mitä enemmän aallonpituus kasvaa, niin mennään syvemmälle. Eli se kuvastaa juuri sitä, että infrapunavalohan menee pintarakenteessa syvemmälle, ja siihen tämä perustuu. Niin täällä nähdään hyvin paljon erilaisia yksityiskohtia, jota ei ole mahdollista nähdä sitten, jos meillä olisi vaikka tämmöinen kolmearvo värikamera tai värikameralla kuvattaisiin, niin tämmöiseen informaatioon ei pääse. Että tämä on suurin piirtein 10 nanometrin välein nyt näytti informaatiota siitä spektrikuvasta. Eli tämmöisiä me ollaan kiinnostuttu mahdollisimman tarkasti mittaamaan, mutta se kestää aikaa tuommoisen ison kuvan ottaminen ja se analysointi, että me on sitten tehty laskennallista tarkastelua siihen, että voidaanko siellä laskea semmoinen optimaalisen valaistuksen spektri, jota käyttämällä sitten tietty asia näkyy joko kameralle, joka voisi olla harmaa taso kamera, tai sitten ihmisen silmälle näkyisi silleen semmoinen kontrasti olisi siinä niin kuin maksimoitu siinä kuvassa. Niin sen takia meillä ollaan kehitetty tämmöisiä spektrisesti säädettäviä valonlähteitä, ja täällä tarkoitus on, että täällä output-kohdassa on semmoinen valo, jonka spektri on halutun muotoinen. Ja täällä tämmöinen mikropeilijärjestelmä kokoaa sieltä hilalla jaetusta värispektristä tiettyjä värejä tänne ulos olevaa ja tiettyjä pois sieltä. Eli silloin me voidaan sitä spektrin laajakaistaisuutta kontrolloida, ja sitten jokaisella aallonpituudella voidaan kontrolloida, kuinka monta mikropeiliä otetaan huomioon. Eli se tulee se korkeustaso siinä spektrissä sitten voidaan säätää. Eli tämmöisiä prototyyppejä on nyt koottu. Tämä on Tampereella otettu kuva oikeista potilasmittauksista, jossa tässä meidän tutkija, joka on säätänyt justiinsa tämän järjestelmän, niin myös sitten testaa tätä. Eli nämä on
ollut kytkettynä jo tämmöiseen silmänpohjakameraan. Eli tällä me voitaisiin säätää sitä sen mukaisesti, että mikä tavalla havainto haluttaisiin näytettävän sieltä. Ja me kun on tehty sitten analyysi, että kuinka paljon nyt saadaan parannettua semmoista kontrastia, niin siitä on julkaistu sitten semmoisia numeroarvoja, eli kuinka paljon kontrasti on parantunut tai kuinka paljon asiantuntija sanoo, että näkyy nyt paremmin tämmöisen optimaalisen valon alla. Että niitä on laskettu, tässä keskellä nähdään siitä olevia tuloksia. On vaikka ollut tämmöisiä mikroaneurysmia, jotka näkyy näissä kuvissa, että pieniä pisteitä, jotka osa on sitten liittyviä tämmöiseen vaikka diabeettiseen retinopatiaan, tai vaikka miten yleensäkin verisuonet eroaa toisistaan. Ja tiettyjä kanavia vaikka yhdistämällä, niin sieltä saadaan tämmöisiä uudenlaisia näkymiä myös yksityiskohdista sitten asiantuntijoille katsottavaksi. Mutta tämä meillä on, ajattelin, että tämä voisi olla semmoinen esimerkki, missä tämä tulee tämä monialaisuus ja tämmöinen sovellettavuus tuota esille tämmöisestä spektrikuvantamisesta. Ja mitä meillä nyt tulevaisuuteen, niin meillä on tuo ikärappeuma, on siinä Akatemian profi-hankkeessa on tuota kohteena, jota tehdään Kuopion yliopistojen sairaalan kanssa. Ja saahankin nyt ihan lähiaikoina sieltä näitä tämmöisiä kamerarunkoja, joita rakennetaan sitten potilaskuvantamiseen ja varten meidän laboratoriossa, ja ollaan hakemassa sitten tämmöisen silmänpainetautiin myös tällä hetkellä tutkimushanketta, jossa on useita yrityksiä myös mukana sitten. Ja täällä biologian puolella sitten biotieteessä, niin siellä BioVärit-hanke on meillä kyllä hieno konsortio, jossa on saatu olla mukana ja siellä kehittää sitä tietokantaa siihen biovärien ominaisuuksiin. Mutta tämä olisi minun esitelmä, ja halusin tällä tuoda tätä monialaisuutta erityisesti, ja vielä kerran kiitos, paljon kunnia ollut olla puhumassa tässä, ja onnea väriyhdistykselle 20-vuotisjuhlan vuoksi, ja hyvää iltapäivän jatkoa kaikille. Paljon kiitoksia, Markku, esityksestäsi, ja tämä todella on hämmentävää, miten sitä itsekin, kun ajattelee väriä esteettisesti, niin mikä valtava potentiaali siinä on lääketieteessä, ja kun toi erilaiset silmäsairaudet ja syöpätutkimuksen, niin miten väri liittyy myös tähän näin, että siinä tämä kuvaa sitä värin moninaisuutta. Seuraavaksi Harald Antschil, kuvataiteilija, väritutkija Aalto-yliopiston taiteiden ja suunnittelun korkeakoulusta, kertoo 20-vuotisesta historiastamme, 20 vuotta värien tutkimusta. No niin, terve vaan. Kaikki alkoi vuonna 1993. Kuningatar Elisabeth oli silloin vasta eläkeiässä. 67-vuotias, eli sama ikäinen kuin minä nyt. Se alkoi siitä, kun valmisteltiin muutaman kollegani kanssa Helsingissä kesällä 1994 pidettäväksi suunniteltua kansainvälistä väriopetuskonferenssia. Jostain sain tiedon, että AIC, International Color Association, piti 7. kongressin Budapestissa samana vuonna, eli 1993. Siellä oli värien tutkijoita hyvin monilta eri aloilta, kuvataiteista luonnontieteisiin, ja mitä ihmeellisimpien tutkimusten esittelyjä. Budapestissa käsitykseni siitä, mitä kaikkea sana väri voi merkitä, laajeni kerralla miltei räjähdysmäisesti. Sain levitettyä tietoa tulevasta Helsingin konferenssista ja houkuteltua mukaan monia ihmisiä, joista useat ovat jääneet elinikäisiksi ystäviksi. Oli selvää, että värin opetusta koskevalle konferenssille oli suuri tarve. Budapestissa minulle selvisi
että sen lisäksi, että oli tällainen AIC melkein, että sen lisäksi, että oli tällainen AIC melkein jokaisessa Euroopan maassa, sekä ainakin USA:ssa, Australiassa, Japanissa ja Kiinassa oli kansallinen väriyhdistys, joka kuului AIC-kattojärjestöön ja vaikutti siellä. AIC oli perustettu jo vuonna 1967. Nykyään siihen kuuluu 28 jäsenjärjestöä kaikilta maailman mantereilta. Taideteollisessa korkeakoulussa kesällä 2014 pidetty International Color Conference, International Conference on Color Education oli menestys. Taisi olla ensimmäinen Taikissa pidetty konferenssi, joka ei tuottanut tappiota, vaan hiukan voittoa. Ja useat värikollegani muistelevat tätä konferenssia yhä lämmöllä, kun heitä on tapailut tuolla maailmalla. Onnistumisen taustalla oli saumaton yhteistyö kollegoiden kanssa Kuvataideakatemian ja Vapaan taidekoulun kollegoiden kanssa. Ja jo seuraavana vuonna editoimme Esa Hämäläisen kanssa, nykyinen Helsingin yliopiston hallintojohtaja, joka oli silloin amanuenssi Taikin taideosastossa. Tämmöisen valmistelimme tällaisen konferenssin esitelmistä Proceedings-kirjan Aspects of Color, joka on loppuun myyty jo vuosikymmeniä sitten. Opetustoiminnassani taideteollisessa korkeakoulussa minulle kävi selväksi, etteivät tulevat muotoilijat, graafikot, valokuvaajat, tekstiilitaiteilijat, tila- ja kalustesuunnittelijat ja niin edelleen tulisi työssään toimeen ilman sitä tietoa, jota AIC:n jäsenet tuottivat. Perustin väriteorian kurssin ja lisäsin muun muassa värijärjestelmien opetusta muillekin värikursseille. Selvää oli, että valaistuksen vaikutus värien havaitsemiseen sekä ylipäätään värien havaitsemisen tieteellinen tutkimus tuli ottaa mukaan. Kutsuin valaistuksen värijärjestelmien ja havaintopsykologian edustajia luennoimaan Taikkiin. Tarpeesta koota yhteen taiteilijoille, muotoilijoille ja arkkitehdeille relevantti ja ajantasainen tieto syntyi vuonna 2007 julkaistu oppikirja Värit havaintojen maailmassa. Ja sen vuonna 2013 ilmestynyt englanninkielinen laitos Colors in the Visual World. Uusin päivitetty suomenkielinen laitos julkaistiin Aalto Asbooksin kustantamana viime vuonna. Ja se oli täällä myös esillä. Budapestin konferenssista jäi kytemään kysymys. Miksi Suomessa ei ole väritutkimuksen edistämiselle omistautunutta organisaatiota? Ketkä tutkivat väriä Suomessa ja missä he sitä tutkivat? Olin tutustunut kahteen henkilöön, jotka edustivat värien tieteellistä ja materiaalista tutkimusta ja tietotaidon markkinointia. Lauri Niemi edusti Suomen maalarimestarien liiton kautta ruotsalaista NCS-värijärjestelmää Suomessa. Ja Leif Wigren, joka silloin vielä käytti sukunimeä Riipinen, edusti firmansa Mitaten Oy:n kautta korkealaatuisia värin ja valon mittausjärjestelmiä ja levitti väritohtorina, niin kuin hän itseään tituleerasi, maahamme tietoa värien mittauksesta, määrityksestä ja standardeista. Laurin kanssa istuimme joskus kevättalvella 2002 Taikin kahvilassa viidennessä kerroksessa ja tuumasimme, että myös Suomeen pitäisi perustaa seura tai yhdistys kokoamaan yhteen väriä koskeva tieto ja ihmiset. Otimme yhteyttä omiin kollegoihimme ja tiedustelimme kiinnostusta. Joukossa oli muun muassa vuoden 1994 värikonferenssin järjestämiseen osallistuneita tahoja ja ihmisiä. Kutsuimme heidät Suomen väriyhdistyksen perustamiskokoukseen, joka pidettiin taideteollisessa korkeakoulussa 24. syyskuuta 2002, eli muutamaa päivää vaille 20 vuotta sitten. Ensimmäiseen hallitukseen valittiin varsinaisiksi jäseniksi itseni lisäksi Lauri Niemi, Leif Riipinen, Saara Pyykkö
Markku Pääkkönen, Pekka Hepoluhta ja Ilmari Mäenpää. Ja varajäseniksi Elsa Ytti ja Kukka Paavilainen. Yhdistys rekisteröitiin saman vuoden joulukuussa ja seuraavana vuonna 2003 Suomen väriyhdistys hyväksyttiin AIC:n jäseneksi. Vuonna 2004 yhdistys järjesti yhdessä Taikin graafisen suunnittelun laitoksen kanssa opiskelijoille suunnatun kilpailun yhdistyksen logosta. Kilpailun voitti Taikin graafisen suunnittelun maisteriopiskelija Teemu Heinilehto, sittemmin muun muassa Image-lehden art director. Yhdistyksen hallitus samana vuonna perustaa vuosittain jaettavan palkinnon värin alalla tehdystä erinomaista teosta tai työstä. Ensimmäinen ihrispalkinto annettiin vuonna 2005 HUSin lasten ja nuorten sairaalan värien maailma lasten infektio-osastolla työryhmälle. Sittemmin tunnustus on myönnetty 8 eri taiteen, tutkimuksen, konservoinnin, teollisuuden ja muotoilun edustajille. Iirispalkinto jaetaan nykyisin kevätpäivän tasauksen aikaan 21. maaliskuuta, jota AIC on ehdottanut kansainväliseksi väripäiväksi. Tänä vuonna Venäjän hyökättyä Ukrainaan vähän ennen kevätpäivän tasausta emme olleet juhlatuulella, vaan päätimme lahjoittaa palkitsemiseen varatun summan Suomen Punaisen Ristin katastrofirahastolle Ukrainan sodan siviiliuhrien auttamiseksi. Suomen maalarimestariliitto järjesti Lauri Niemen aloitteesta väri- ja pintamessujen yhteydessä useana vuonna värikilpailun uusille arkkitehtuurin ja restaurointikohteille. Suomen väriyhdistys oli tiivisti mukana kilpailun järjestelyissä ja tuomaroineissa. Tärkeä yhteistyön muoto on ollut iirisseminaarit ja väriteorian päivät, joita järjestimme muun muassa yhteistyönä Taikin kanssa Taideteollisen korkeakoulun Samposalissa yhteensä 6 kappaletta vuosina 2000-2006. Vuonna 2010 pidettiin lisäksi Turussa väripäivä Turun ammattikorkeakoulun restauroinnin koulutusohjelman kanssa. Jäsenistölle ja yleisölle suunnattuja pienimuotoisempia väriiltoja on pyritty järjestämään vuosittain. Koronapandemia katkaisi tämänkin käytännön pariksi vuodeksi, mutta toivottavasti voimme jatkaa tätä käytäntöä. Jäsenille ja myös ulkopuolisille on järjestetty ohjelmallisia jäsentapaamisia 2003 lähtien. Ensimmäinen oli opastettu vierailu Sinebergoffin taidemuseoon, jossa tutustuttiin vastarestauroituihin ja pohjoismaisella restaurointipalkinnolla palkittuihin sisätiloihin ja museon kokoelmiin. Opastettuja retkiä on sittemmin tehty useisiin värin kannalta kiinnostaviin arkkitehtuurikohteisiin, museoihin ja taidenäyttelyihin. Muun muassa 2019 Amos Rexin Birger Karstedt-näyttelyyn ja Villa Mairean Norrmalmsissa. Vuonna 2019 kustannusosakeyhtiö Teoksen kustantamana ilmestyi Pirkko Holmerin ja Pajari Räsäsen kääntämä Johann Wolfgang von Goethen värioppi Zur Farbenlehre, josta kuulemme kohta lisää. Suomen väriyhdistys osallistui kirjan kunniaksi järjestetyn keskusteluillan järjestämiseen maaliskuussa 2020. SVY ojensi tilaisuudessa Pirkolle iirispalkinnon pitkän ja vaikean käännöstyön toteuttamisesta. Yhteistyötä on tehty eri tahojen kanssa. Aalto-yliopiston eri yksiköiden ja opettajien kanssa, Mitaten Finland Oy:n, Tikkurilan Teknoksen, Suomen maalarimestarien liiton, Värjärikillan, Itä-Suomen yliopiston fotoniikan yksikön tutkijoiden kanssa ja viimeisimpänä nyt
Biocolor-hankkeen kanssa. Yksi kaikkien aikojen menestykkäimmistä tapahtumista oli Aalto Experience Platformin, Aalto Research Groupin ja Espoon teatterin kanssa yhteistyössä toteutettu Symposium Experience Color vuonna 2018 Espoon teatterin Revontulin näyttämöllä. Ja viime vuonna teimme varaslähdön 20-vuotisjuhlintaan järjestämällä Helsingin kaupungin ja Design Weekin kanssa seminaarin Kuka suunnittelee arkkitehtuurin värit Helsingin kaupungin talon ala-aulassa. Esiintymässä oli arkkitehtuurin värisuunnittelun ja restauroinnin huippuammattilaisia. Ja sekin oli tämmöinen striimattu tilaisuus, jota pystyi seuraamaan etänä. Mutta takaisin tutkimustyöhön. Suomen väriyhdistyksen jäsenet ovat osallistuneet AIC-konferenssiin ja muuhun toimintaan aina, kun se on ollut muun muassa taloudellisista syistä mahdollista. Nämä kansainväliset väritutkijoiden tapaamiset ovat olleet tärkeitä paitsi oman tutkimuksen saattamiselle keskusteluun ja vertaisarviointiin tutkijayhteisössä, myös henkilökohtaisten kontaktien vuoksi. Konferensseissa on saanut kuulla myös maailman huippututkijoiden esitelmiä aina värinäön evoluutiosta uusimpiin materiaali- tai valaistustutkimuksiin. Yksi käänteentekevä tapahtuma, johon hetkinen, tässä on nyt hieman kuvia tuosta. Synteesyhteistyöstä, josta onko mä hypännyt yhden? No niin, tietysti. No niin. Sori, mun paperit sekasin. Väritutkimus on luonteeltaan paitsi monialaista, myös hyvin kansainvälistä. Vuonna 2010 minut kutsuttiin osallistumaan värin valaistuksen ja tilaan keskinäisiä suhteita käsittelevään yhteispohjoismaiseen tutkimukseen nimeltä Syntees. Syntees oli 5 yliopiston yhteistyöprojekti, jossa mukana olivat myös asiantuntijoilla ja teknisellä tuellaan muutamat ruotsalaiset väri- ja valaistusalan yhtiöt. Myös SVY:n toiminta, joka perustuu kokonaan talkootyölle, emme ole kaikista yrityksistä huolimatta koskaan saaneet senttiäkään rahoitusta yhdeltäkään julkiselta taholta tai säätiöltä. Joko sana väri herättää Suomessa yhä liikaa epäluuloja, tai kuulumalla kaikkiin tieteen ja taiteen aloihin se ei kuulu oikein mihinkään. Mun 15 minuuttia on mennyt. Yksi rahoitus Taikelta. Okei, pyydän nöyrimmin anteeksi Taikelta. Yhtenä yhteistyön muotona on ollut sisarorganisaatioiden konferenssien tukeminen, ja saamme itse nauttia Biocolor-hankkeen tuesta tämän tapahtuman mahdollistajana. Suurkiitos teille, Riikka ja Laura. Mutta takaisin siis tutkimusyhteistyöhön. Suomen väriyhdistyksen jäsenet ovat osallistuneet AIC-konferensseihin ja muuhun toimintaan aina, kun se on ollut mahdollista. Nämä kansainväliset väritutkijoiden tapaamiset ovat olleet tärkeitä paitsi oman tutkimuksen saattamiselle
vertaisarviointien myös henkilökohtaisten kontaktien vuoksi, niin kuin tässä ehdin jo kertoa. Yksi käänteentekevä tapahtuma, johon minä ja Saara saimme osallistua, oli vuonna 2018 ISCC:n eli Yhdysvaltojen väriorganisaation järjestämä Mansell Centennial Color Symposium USA:n Bostonissa. Symposiumin jälkiseurauksena syntyi muun muassa nelivuotinen Color Literacy Project, jossa olen tiimin jäsen, ja vuosina 2020 ja 2021 järjestetyt ympäristön suunnittelua ja väriopetusta koskevat Color Impact-verkkosymposiumit. Tässä vähän kuvia sieltä Bostonista. Vuonna 2020 Suomen väriyhdistys hyväksyttiin tieteellisten seuraajan valtuuskunnan jäseneksi. Ja siksi juhlimme nyt täällä tässä talossa. Värissä on kyse paitsi havaitsemisesta, myös kielestä, kategorioista, mittaamisesta ja määrittämisestä, ja sen kulttuuriset ja filosofiset sivujuonteet ovat ehtymättömiä. Värin tutkimus vaatii miltei aina useamman ulottuvuuden huomioimisen samanaikaisesti. Siksi tarvitaan eri alojen raja-aidat ylittävää yhteistyötä. Tutkiminen jatkuu. Kolme väriaiheista väitöskirjatutkimusta on tekeillä. Saara Pyykön uusien asuinalueiden värisuunnittelua koskeva tutkimus. Noora Jaun ja Konrad Klokkarsin rakennevärien tutkimus, jossa yhdistyy muotoilu ja materiaaliteknologia. Ja kolmantena omaa, sanotaanko nyt melko pitkällä jo oleva väitöskirjatutkimukseni väreistä nykytaiteissa. Kiitoksia paljon. Kiitos Harald, ja niin kun jotenkin tästä edellisen esityksen rivien välistä, mä ehdottaisin sinusta ekstra aplodit Haraldille, koska me emme olisi tässä tänään juhlimassa 20-vuotista historiaamme ilman Harald Angelia. Seuraavaksi meillä on filosofian väitöskirjatutkija ja siis 2020 Iris-palkinnon saanut Pirkko Holmberg, joka kertoo Goethestä ja värin alkuilmiöstä. Ole hyvä. Joo, eli tästä tosiaan kuuluisan saksalaisen kirjailijan väritutkimuksesta suomensi itse suurimman osan ja Pajari Räsänen pienen pätkän. Siis. Ensinnäkin mä tosiaan mun väitöskirjan aiheena Jyväskylän yliopistossa on Goethen käsitys intuitiivisesta tietämisestä hänen luonnonfilosofiassaan. Eli se ei rajoitu pelkästään värioppiin, vaan ottaa huomioon hänen muutkin luonnontutkimuksensa ja myöskin yhteydet sitten saman aikakauden filosofiaan. Mutta Goethen luonnontutkimusten keskeinen käsite on alkuilmiö ja mitä se oikeastaan tarkoittaa. Se ei ole varsinainen tieteellinen selitys, vaan havaittavan alueella pysyvä järjestelyperiaate, niin voisi sanoa, joka niin kuin muodostaa yhteyden moninaisten eri ilmiöiden kanssa, ottaen huomioon niiden ajallisuuden ja dynaamisuuden. Ja tavallaan se liittyy myös tähän mun väitöskirjan aiheeseen, koska intuitiivinen arvostelukyky tai ymmärrys on juuri se, minkä avulla tähän alkuilmiöön päästään lopulta. Ja mietin, että toivottavasti mua ei vuota ulos, kun rupean puhumaan näin korkealentoista asioista näin tieteellisen ohjelman jälkeen. Mutta tieteen historiallisena näkökulmana tämä
on varmastikin perusteltu ja myöskin yleisemmin filosofiaan liittyvänä. Tässä sitten sitaatti Goethen Väriopista, voin sen lukea. Mihinkään luonnon ilmiöön ei saa pysähtyä, ei varsinkaan mihinkään merkittävään ja huomiota herättävään. Siihen ei saa takertua juttua tarkastella sitä erillisenä, vaan kaikkialta luonnosta on etsittävä jotain vastaavaa sille sukua olevaa. Sillä ainoastaan yhdistämällä toisiinsa sukulaisilmiöitä syntyy vähitellen kokonaisuus, joka puhuu omasta puolestaan, eikä sitä tarvitse enempää selitellä. Eli tässä tulee näkyviin se, miten... Lopuksi jotakin oppu. Tässä on loppulakku. Joo. Eli kyse ei ole varsinaisesta käsitteestä, vaan jostain, mikä on tavallaan niin kuin havainnon ja käsitteen välillä ja luonnon ja tutkijan välillä. Tässä sitten Väriopista tämmöinen vähän ehkä kuuluisampi lainaus. Se määrittää värin alkuilmiö yleensä ja värin alkuilmiö erityisesti. Kokemuksessa havaitsemme enimmäkseen vain yksittäistapauksia, jotka voimme tiettyä tarkkaavaisuutta noudattamalla jaotella yleisiin empiirisiin osa-alueisiin. Nämä taas jaotellaan tieteellisiin osa-alueisiin, jotka viittaavat edelleen eteenpäin, ja näin opimme tuntemaan paremmin tietyt ilmenemisen välttämättömät ehdot. Tästä lähtien kaikki jäsentyy vähitellen korkeampien sääntöjen ja lakien alaisuuteen, jotka eivät kuitenkaan ilmene sanoina ja hypoteeseina ymmärrykselle, vaan ilmiönä havainnoinnille. Nimitämme niitä alkuilmiöiksi, koska havaittavan alueella mikään ei ole niiden yläpuolella. Sen sijaan niillä on ominaista, että samoin kuin ensin kokosimme ylöspäin niitä kohti, niistä voi askel kerrallaan astua alemmalle tasolle, aina jokapäiväisen kokemuksen tavallisimpiin tapauksiin asti. Olemme edellä kuvanneet tällaista alkuilmiötä. Toisella puolella näemme valon, kirkkauden ja toisella pimeyden, tummuuden. Niiden väliin tuomme sameuden ja näistä vastakohdista värit kehittyvät niin ikään vastakohtaisuuksina tämän välittäjäaineen avulla, mutta viittaavat samalla vuorovaikutussuhteessaan välittömästi takaisin siihen, mikä on niille yhteistä. Eli valo, pimeys ja sameus on siis värin alkuilmiön osatekijöitä. Tässä ei tosiaan, kuten varmasti huomaatte, ei ole kyse samasta kuin vaikkapa Newtonin optiikassa, vaan värin lähestymisestä havaittavana tosiasiana ja hyvin konkreettisella tasolla. Mä olin vähän huvittunut, kun mä katsoin suomenkielisestä Wikipediasta Goethen Värioppi-artikkelin ja siellä sanottiin, että se ei perustu empiirisiin tosiasioihin. Niin mä mietin, että mikähän se empiiristen tosiasioiden vaatimus mahtaa olla. Että pitääkö siinä aina olla jotain numeroita mukana vai mistä on kyse? Joo, eli tässä näkyy Goethen väriympyrä, eräs versio siitä. Jotenkin aika on haalistanut värejä ja sininen on ehkä vähän tummunut. Mutta periaatteessa voidaan ehkä hyvällä tahdolla havaita niin kuin värien siirtyminen saumattomasti toisiinsa. Ylimpänä magenta, alhaalla vihreä, jotka merkitsee kahta eri värin yhdistymistapaa, magenta kulminaatiota ja vihreä sekoittumista. Ja molemmilla puolilla taas on kaksi erilaista voimistumisen eli Steigerungin kehityskulkua. Eli tämä väriympyrä ei ole millään lailla staattinen tai yksimuotoinen, uniforminen, vaan dynaaminen kokonaisuus, jossa on jokaisella värillä on niin kuin sen sijainnilla sisäinen mielekkyys ja merkityksellinen yhteys, eikä ainoastaan satunnaista yhteyttä aallonpituuksiin. Ja tämä kasvin muodonmuutoksen, joten 1790
julkaiseman tutkielman kansi on tässä sen takia, että siinä näkyy tämän ajallinen kehityssarja. Yksivuotisen kasvin kehityksessä pienimmistä sirkkalehdistä varsilehtien kautta verholehtiin, terälehtiin ja lopulta heteisiin ja siemeniin. Tämä on niin kuin esimerkkinä siitä, miten alkuilmiöön ei päästä keskittymällä vain yksittäiseen kasvin kehitysvaiheeseen tai yksittäiseen niin kuin tapaukseen, tai myöskään keskittymällä eri ilmiöiden samankaltaisuuksiin pelkästään, vaan pitää niin kuin tutkia sekä ilmiöiden eroja, samankaltaisuutta, että niiden välisiä siirtymiä, jotta näkyviin tulisi pikkuhiljaa muodostava periaate. Ja tämä sama niin kuin periaate sitten on sovellettavissa eri luonnonalueilla. Ja värin alkuilmiö tosiaan niin kuin osatekijöinä valo, pimeys ja sameus, niin se on nähtävissä eri luonnonilmiöissä. Tässä auringonlasku, joka muodostuu siitä, kun valon eteen tulee lisääntyvää sameutta, valon tullessa viistommin ilmakehän läpi on enemmän hiukkasia, vesihöyryä sun muuta, joka erottaa sen katsojasta, niin se siirtyy hiljalleen keltaisesta kohti punaisempaa. Sitten taas sininen taivas, joka tässä aiemmin jo mainittiin rakenteellisena värinä, joka taas muodostuu pimeyden edessä olevan sameuden valaistuna sameutena, joka sitten vähetessään siirtyy vähitellen syanista ja ultramariinista kohti violettia, mikä niin kuin yläilmakehässä sitten on nähtävissä aivan tuolla korkealla, jos sinne asti pääsee. Näköjätten mukaan tämä sama periaate on sitten myöskin prismailmiöiden taustalla. Prisma on siis tämmöinen läpinäkyvä kappale, joka taittaa valoa. Ja tässä oikeastaan näkyy just nämä Newtonin kuuluisan kokeen värit, jossa kapea valonsähde taittuu prismassa ja muodostaa nämä spektrin värit. Ja se Goethen systeemissä sitten taas edustaa niin sanottua valospektriä, kuten Olaf L. Müller, saksalainen filosofi, on erotellut toisistaan niin sanotun pimeyspektrin ja valospektrin. Ja pimeyspektri on sitten se, mikä näkyy tässä vasemmalla puolella. Ja tämä kuva on tosin vähän epätarkka, tai siis virheellinen, koska jos prisman läpi katsoo näin leveä aluetta, niin se jää keskeltä mustaksi. Eli alueen pitäisi olla kapeampi, jotta tämä magenta keskellä jäisi näkyviin, joka syntyy sitten taas tämän oikeanpuoleisen spektrin ääripäiden violetin ja punaisen yhdistyessä. Ja tosiaan sama pätee myös tähän oikeanpuoleiseen kuvaan, jossa niin kuin tämä alue on niin leveä, että oikeastaan prisman läpi katsoessa se keskiosa jäisi valkoiseksi ja reunoille jäisi sininen ja keltainen. Ja tavallaan sitten, jos miettii, miten tämä edustaa värin alkuilmiötä, niin voisi ajatella, että prisman taittumisessa syntyvä epätarkkuus muodostaa jonkinlaista sameutta, joka sitten synnyttää nämä väriilmiöt. Vaikka toki nykyisen fysiikan selitysmalli on erilainen. Sitten, mitä alkuilmiö ei ole? Se ei ole ilmiön selitys, niin sanottu tieteellinen selitys sille, miksi ilmiö on sellainen kuin on. Se ei myöskään ole platoninen idea, eli se ei ole muuttumaton tai ihmisestä riippumaton,
vaan se syntyy tavallaan niin kuin yhteistyössä ilmiön ja tutkijan ihmisen välillä. Kumpaakin osapuolta tarvitaan. Se ei myöskään ole induktion kautta tuotettu yleiskäsite, mikä olisi kyllä kiusaus ajatella, kun ajattelee tätä niin kuin tutkimusprosessia, missä lukuisat eri kokeet ja yksittäiset tapaukset laitetaan sarjaan, josta sitten tavallaan niin kuin johdetaan tämä alkuilmiö, joka sitten näyttelisi tätä yleiskäsitteen roolia, mutta näin se ei kuitenkaan ole, koska se käsite aina tavallaan hyppää ulos havainnon alueelta, kun taas alkuilmiö se on nähtävissä kaikissa näissä yksittäisissä tapauksissa, jotka niin kuin sitä edustaa. Ja sitten on tämä kysymys, että mitä väliä tällä on nykyajalle tai nykyfilosofialle tai ympäristöfilosofialle, luonnonfilosofialle, jopa luonnontieteelle tai väristä kiinnostuneille ihmisille ylipäänsä nykyään. niin juuri koska tämä tieto tässä tutkimustavassa syntyy yhteistyössä luonnon ja luonnontutkijan välillä, täällä on eettisiä seurauksia. Tavallaan se moraalinen vastuu on niin kuin tutkijalla sitä tutkittavaa kohdetta kohtaan. Eli kun ajatellaan, että tähän asti ympäristöetiikassa sudenkuoppina on ollut just se, että niin kun ajatellaan joko, että luonnolle on ajateltavissa itseisarvo tai instrumentaalinen arvo, esimerkiksi, että eläimiä pitää kohdella hyvin, koska niillä on samanlaisia ominaisuuksia kuin ihmisellä, tuntoisuus, sielullisuus, sosiaalisuus, tällaisia asioita, niin tämä on aina tavallaan ihmisen arvojen ja moraalin ulottamista tai käsitteiden ulottamista luonnon alueelle, ja jolloin ihminen tavallaan niin kuin toimii eräänlaisena luonnon edunvalvojana, ihan kuin luonto ei olisi kelpoinen puhumaan omasta puolestaan. Ja tavallaan myöskin ylittää tämmöisen keinotekoisen raja-aidan, joka on pystytetty etiikan, ontologian tai tietoteorian välille, joka myöskin niin Goethellä kuin hänen aikalaisillaan saksalaisilla idealisteilla ja romantikoilla, näitä ei voinut erottaa toisistaan. Eli käytännöllinen filosofia, tietoteoria ja luonnonfilosofia olivat tavallaan saman kokonaisuuden eri osa-alueita, ja niiden piti myös toimia yhteen, niiden piti muodostaa yhtenäinen systeemi monilla näistä ajattelijoista, mutta kuitenkin sillä tavalla, että otetaan huomioon näiden kaikkien eri maailmoiden tai osa-alueiden ominaisluonne. Luonto on hyvin muuttuvainen ja moninainen, niin tavallaan olisi sen kannalta hyvin epäreilua soveltaa siihen uniformisia tai staattisia pysyviä käsitteitä. Eli sen takia tavallaan tutkijalla on velvollisuus kouluttaa omia tiedonkykyjään niin, että ne vastaisivat paremmin luonnon olemusta. Koska tieto on aina intentionaalista, sillä on jokin päämäärä, ja Goethen mukaan tämän päämäärän tulisi olla siinä tieton kohteessa, eli tässä tapauksessa luonnossa. Eli miten siis päästä tämän järjestävän periaatteen alkuilmiön yhteyden moneudessa jäljille, samalla tehden oikeutta tälle muuttuvuudelle ja moninaisuudelle? Se on erittäin vaikea haaste ja päättymätön tavallaan prosessi. Siinä koulutustiessä ei voi tulla valmiiksi.
Myös erotuksena moniin aikalaisfilosofeihin, kuten Kanttiin tai Fichteen, tämä intuitiivinen arvostelukyky, jolla alkuilmiön päästään, ei ole Goethen mukaan synnynnäinen kyky tai ominaisuus, vaan sitä pitää jatkuvasti kehittää. Ja tapa, jolla sitä pystyy kehittämään, on esteettinen kasvatus. Ehkä olettekin kuulleet tästä Schillerin kirjeestä ihmisen esteettisestä kasvatuksesta. Goethe ja Schiller olivat aktiivisessa kirjeenvaihdossa juuri näihin aikoihin, jolloin Goethen tämä niin kuin luonnon tutkimuksen metodiikka syntyi. Ja jotenkin juuri nämä vaatimukset, joita Goethe luonnontutkijalle asettaa, itsensä kehittäminen, luonnolle uskollisuus ja jotenkin sen muuttuvuuden huomioon ottaminen, niin ne on myös sellaisia, mitä vaaditaan taiteen tarkastelijalta. Tai taiteilijaltakin. Ja niin kuin myöhemmässä morfologisessa tutkimuksessa Goethe tekee erottelun gestaltin, eli hahmon, ja bildungin, eli muodostumisen välillä. Ja bildung, joka tarkoittaa siis sekä kehkeytymistä että sen kohdetta, eli muodostelmia, niin kuvaa paremmin tätä orgaanista aina muuttuvaa luontoa. Joo, no tässä jotain alustavia huomioita tästä aiheesta. Kiitoksia. No kiitos. Niin tosiaan olin inspiroitunut aika paljon tässä esityksessä tuosta Dalia Nassarin uudesta kirjasta Romantic Empiricism, jossa hän niin kuin esittää Goethen tutkimukset osana tämmöistä laajempaa suuntausta, jonka alulle pani Herder, ja sitten Kantilla oli siinä oma osuutensa, vaikka ei ollutkaan osa siitä, ja sitten Alexander von Humboldt oli kanssa yksi tällaisen niin kuin romanttisen tai herkän empirismin edustaja, jolle niin kuin luonnontutkimus ja taide olivat erottamattomia. Tämmöinen vielä tähän, mut kiitos. Suuret kiitokset, Pirkko. Tuli todella paljon ajattelemisen aihetta, muistiinpanoja äskettäin. Viimeisenä seminaarin puhujana tekstiilitaiteilija Inka Kivalo, joka on siis palkittu vuonna 17 Iiris-palkinnolla. Värin ihme 1. Mä en tiedä saada sanoa, että oliko tämä värin ihme, tämä mun otsikko. Olin kirjoittanut paperiin värin ilme. Mutta sitten oikeastaan loppujen lopuksi tämä mun esitys tulee käsittelemään Gobelinin ilmettä. Siis mä olen Inka Kivalo ja mä olen tekstiilitaiteilija. Siis mä olen tekstiilitaiteilija, joka on kiinnostunut monista tekstiilin tekemisen tavoista. Mä kudon huiveja, rakennan tekstiiliveistoksia, komsaa, joiden aiheena on eläimet, ihmisfiguurit, muotokuvat. Mä kirjoin suurikokoisia rintakoruja. Mä kirjoin, koska haluan välillä olla vapaampi kangaspuiden paikallaan olosta. Keskeisin tuotantoni on kuitenkin gobeliinit, siis toisin sanoen käsin kudotut kuvalliset seinävaatteet. Tässä esityksessä mä tulkitsen mun gobeliineja katsomalla, mitä niistä tulee itselleni mieleen. Gobeliinit esittelevät, mä oikeastaan laitan näin. Gobeliinit esittelevät erilaisia visuaalisia ideoita
aina uudestaan erilaisissa muodoissa. Ne ovat olemassa silmää varten. Aiheet voivat olla abstrakteja, kudottuja maisemia tai kukintojen muotoja, jotka saattavat liukua toistensa sisään, tai erilaiset aiheet vain sekoittuvat värisävyihin. Jos mä ajattelen omassa päässäni kutomisen prosessiin liittyviä sanoja, ne on verbit nähdä ja eläytyä sekä adjektiivit eloisa ja spontaani. Nämä sanat kietoutuvat toisiinsa ja ovat läsnä kutomisen hetkessä. Ja sinä hetkenä, kun mä tämä työ otetaan pois puista ja arvioin kudottua tulosta hämmentyneenä, katselen teosta ensimmäistä kertaa kokonaisena kappaleena poissa tukin kierteeltä. Tällainen kun siitä tuli, kaikki ne mielijohteineen. Mä pyrin eloisaan pintaan, koska kudos itsessään on tekemiseni teema. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että loimeni on monivärinen ja kudelangan kokoan ohuista säikeistä alati muuttuvana. Kiinnitän huomiota myös materiaalieni kiiltoeroihin ja siihen, että loimi on välillä poissa piilossa ja sitten taas esillä. Kerään lankoja. Eräälle työlle annoin Kirsti Simonsuuren runon mukaan nimen Väreilee kuin lanka. Hyödynnän palttinasidoksen tuomaa optista värisekoitusta. Sivuvalossa teos on aivan toisenlainen kuin suora edestä katsottuna, koska manipuloin pintaa myös paikkaamalla, parsimalla ja applikoimalla. Valossa korostuvat nämäkin struktuurit. Pidän sivuvalosta. Työni ovat tosiaan sellaisia, jotka syttyvät ja sammuvat valon mukaan. Olen luonteeltani koloristi. Sävykirjoni on aina runsas. Lähiväriajattelu on itselleni läheistä, vaikka teoksen sommittelu perustuisikin komplementtiväreihin tai kontrastiin. Hajotan kuvaa aiheiden muotoja siten, että sommittelurakenne palvelee värivaikutelmaa. Tässä kohdin on usein kyse kudonnan hetkeen liittyvästä intuitiivisuudesta. Tulkitsen vesiväriluonnoksieni hyvin vapaasti. Minun täytyy tietää, miten työ alkaa ja kuinka sen päätän, siis dimensiot. Kaikki tärkeä tapahtuu oikeastaan kutoessa. Sieluni silmin eläytymällä mielikuvien kautta. Usein teosteni värillisenä taustana on sanallistettu ajatus, kuten huurteinen purppura tai Lassilan tilan maatiaiskukko, musta orvokki tai helmenharmaa. Nämä eivät ole teosnimiä, vaan niillä hallitsen värillistä ratkaisua, niin etten toistaisi itseäni, en kantaisi sijaa värillisille maneereille. Jos ajattelen väriä, palaan Francesco Clementen lehtileikkeestä nappaamaani sitaattiin. Väri on kuin armo. Värin eteen ei työskennellä. Se annetaan. En sanoisi, että näkisin sen. Sanoisin, tunnen sen, maistan sen. Käytän melko paljon aikaa kutomisen jälkeen töitteni viimeistelyyn. Silloin broderaan, aplikoin tai paikkaan ylijäämämateriaalilla pintaa. Teen näin, koska toivon sen tuovan sommitteluun jäntevyyttä, mutta ennen kaikkea haluan, että lopputulos olisi hämäävästi spontaani ja jotta hidas työprosessi veisi kohti vapautunutta lopputulosta. Käyttämällä vanhaa arkkaista tekniikkaa perustelen tekemiseni luonteen, ja se on taiteellinen valintani. Tähän olen urani aikana uskonut, ja se on tuonut helpotusta pyrkimyksilleni.
vähän kuvat sekaisin. No mutta, mä luen tämän edellisen lauseen vielä. Ja annan tuon kuvan olla tuossa. Käyttämällä vanhaa, arkkaista tekniikkaa perustelen tekemiseni luonteen, ja se on taiteellinen valintani. Tähän olen urani aikana uskonut, ja se on tuonut helpotusta pyrkimyksiini. Sitten, en voi sivuttaa historiallisia pyöröspuitani, jotka ovat paitsi vanhat, myös kuusen juuresta veistetyt. Niillä kutominen on kuin soittaisi vanhalla soittimella. Kudon vaakatasossa, jolloin käteni lepäävät puiden rintapuulla. Traditionaalisesti gobeliinit ovat syntyneet pystypuissa. Ranskaksi siitä on käsite olis, korkeat loimet. Minua inspiroi tekstiilien traditio, materiaalit, tekniset hienoudet, käsityötaito, estetiikka. Hienojen etnisten tekstiilien vapautunut mielikuvitus tuo kokijalle mielihyvän tunteita ja oivalluksen sattumanvaraisuuden mahdollisuudesta. Aikanaan ajattelin, että kutomisessa on kangaspuiden kurinalaista kankeutta. Nyt havahdun usein siihen, että mitä enemmän kudon, sitä avoimempi olen tämän välineen äärellä. Omalla tavallani pidäkkeetön. Kiitos ja paljon onnea yhdistykselle. Paljon kiitoksia, Inka. Tässä sun esityksessä tuli myöskin semmoinen värin olemus, kun väri puhuu värin omalla kielellä. Ja vaikka siitä puhuu, niin se on taas toinen kieli, jota me saatiin myös nauttia Pirkon esityksessä. Ja tämän juhlan aikana kaikkien eri puhujien kieli on ollut heidän oma lähtökohtansa, heidän oma lähestymistapansa, miten he näkevät värin. Ja se värissä on äärimmäisen kiehtovaa. Ja nyt kun Suomen väristys täyttää 20 vuotta juhlimista tänään, niin jos tässä salissa on ihmisiä, jotka eivät vielä kuulu väriyhdistykseen, niin meidän sivuilla svy.fi tai sitten jos siellä etänä on ihmisiä tai sitten tallennetta myöhemmin katsoo ihmisiä, jotka haluaisi liittyä jäseneksi, jotka ammatikseen työssään tutkii väriä tai on värin kanssa tekemisissä, niin voitte lähettää meidän jäsensihteerille, joka Noora esiintyi täällä aiemmin, niin se välittyy sitten seuraavaan hallituksen kokoukseen ja hyväksymme sitten jäseneksi. Meillä on tässä vielä hieman aikaa. Onko tässä salissa ketään, joka haluaisi esittää jollekin meidän tämän päivän puhujista jonkun kysymyksen? Kiitos. Arkkitehti Kati Winterhalter. Inka, mä haluan sulta kysyä. Kun sä valitset lankojen värejä, niin oot sä tietoinen siitä, mistä se väri on siihen lankaan tullut, ja onko sillä vaikutusta siihen, miten sä käsittelet sitä väriä? Eli onko kyse kasviväristä? Tuskin tiedän, että mistä ne langat on tulleet. Mulla on paljon vanhoja lankoja. Semmoisia vanhojen kutomoitten lankoja. Mun monet kollegat on antaneet mulle lankoja. Niin, että mun on hirveän vaikea sanoa, että mistä ne on. Mutta mä luulen, että ne on, koska monet on vanhoja lankoja, niin ne on suomalaisia pellavalankoja. Ehkä silkkiä, sillaa, jotain metallilankoja. Onko muita kysymyksiä? Mä en tiedä, sotkenko mä palettia, mutta kun täällä oli näitä värin asiantuntijoita ja oli tästä luonnonpohjaisista väreistä, niin mietin, että onko se aina niin, että biopohjainen on biohajoava tai biopohjainen on myrkytön? Se, että biopohjainen olisi myrkytön, niin ei todellakaan pidä paikkaansa. Me tiedetään, että luonnossa on myöskin pahimmat myrkyt. Että se täytyy tietenkin tutkia, mutta tässä myrkyttömyydessä selkeästi myös se
ainemäärä on se olennainen. Voi on myrkkyä, jos sitä syö liikaa. Samoin vesi on myrkyllinen, jos sitä kehossa on liikaa. Eli aina se, että joku aine, onko se myrkyllinen tai ei ole myrkyllinen, niin se ainemäärä on olennainen. Sitten se luonnon yhdisteen biohajoavuus, niin toki on se, että meillä on ihan standardit sille, mikä on biohajoava. Niiden standardien valossa katsottuna luonnon yhdiste ei välttämättä ole biohajoava, koska siihen standardiin on määritelty se jollain tietyllä tavalla, mutta että luonnossa tiedämme, että siellä aineiden kiertokulku on olemassa. Että aina luonnossa yhdisteet muuntuvat ja palautuvat niin kuin alkuaineiksi, niin se on olemassa se aineiden kiertokulku, mutta sen, miten standardi määrittelee biohajoavan, niin siihen välttämättä kaikki bioyhdisteet, luonnossa peräisin olevat yhdisteet, niin kuin eivät sitten täytä sitä standardimääritystä biohajoavuudelle. Onko muita kysymyksiä? Ei näytä olevan, joten mä haluan kiittää väriyhdistyksen puolesta Biokalor-hanketta. Kiitoksia tästä fantastisesta yhteistyöstä. Ja mulla on sellainen tutina, että tämä on alku jollekin uudelle, suuremmalle. Mä haluan myös kiittää Aalto Artsbooksia. Ja haluan myös kiittää Helsinki Design Weekia yhteistyöstä. Ja kiitoksia kaikille puhujille. Ilman teitä emme olisi saaneet nauttia tästä upeasta tilaisuudesta. Kiitoksia kaikille läsnäolijoille, kiitoksia ihmisille, jotka olette olleet siellä verkossa, ja kiitoksia Suomen väriyhdistyksen hallituksen jäsenille. Te teitte tämän juhlan. Lämpimät kiitokset.